No niin, tervehdys. Tervetuloa Biohakkerin kolesteroliopas-webinaariin. Tänään puhutaan sydänterveydestä ja kolesteroliarvoista. Mikään yksi markkeri ei varmaan ole niin keskusteltu ollut koskaan kuin kolesteroli. Ja siihen liittyy todella paljon, sanotaanko erittäin räikeitä, yksinkertaistettuja olettamia, jotka ei välttämättä ole sitten niin kuin ihan niistä kaikista paikkansa pitävimpiä olettamia, esimerkiksi se, että kolesteroli olisi jotenkin paha asia. Kolesteroli on itse asiassa erittäin oleellinen elämälle. Ilman kolesterolia niin ei itse asiassa pystyttäisi elämään ja toimimaan. Meidän elimistössä on kolesterolia kuljettimena monenlaisiin tärkeisiin prosesseihin. Ongelmaksi kolesteroli muodostuu siinä vaiheessa, kun se kerääntyy esimerkiksi verisuonen seinämiin ja aiheuttaa vahinkoa esimerkiksi tulehdustilan läsnä ollessa. Mutta jos olet linjoilla, niin laita ihmeessä siihen chattiin viestiä, kuka oot ja mistä oot. Mä oon täällä tällä hetkellä studiossa ihan toisessa paikassa, missä Olli on. Mä oon kotoa mestoilla ajahengen mukaisesti ja Olli on sitten tuolta Biohakkerin toimistolta. Mitä sulla Olli menee? Ootko nauttinut jo päivän kolesteroliannoksen? Ihan hyvin menee, se on päivän kolesteroliannos on täällä. Toki ei siinä varsinaisesti kolesterolia ole, mutta rasvakahvi kylläkin, jota nautin yleensä hitaasti pitkin päivää. Ja varmasti puhutaan myös siitä tänään tyydyttyneestä rasvasta. Ja nämä on tämmöisiä ikuisuusaiheita, mitkä kaipaa edelleen selvennystä. Ja kyllä tässä vielä eilen hinkattiin opasta ja saatiin se hyvään kondikseen ja kelpaa nyt vihdoin ja viimein se julkaista, niin ihan hyvillä mielin ja uskon, että tästä moni ihminen saa tosi paljon selkeyttä siihen ymmärrykseen, mitä tämän kolesterolin ympärillä on sekä mediassa että niin kuin kollektiivisesti luotu, että tämä ei ole vaan Suomi, vaan tämä on ihan globaali aihe ja mahdollisesti tai hyvinkin todennäköisesti jatkossa julkaistaan tuo myös englanniksi. Mutta mennään ihmeessä eteenpäin. Joo, kyllä. Itse asiassa ruoan kolesterolista, niin yksi sellainen myytti, mikä ihmisillä on se, että ruoan kolesteroli nostaisi kolesteroliarvoja. Ja itse asiassa me imeytetään merkittävän vähän itse asiassa kolesterolia, mikä on ravinnossa, niin suoraan verenkiertoon. Että merkittävä osa kolesterolista, mitä me ihan koko ajan imeytetään, tulee itse asiassa meistä itsestämme. Eli kyllä, meidän elimistö irrottaa kolesterolia muun muassa sappinesteiden kautta suolistoon, ja suolistossa tapahtuu takaisin imeytymistä. Ja suuri osa kolesterolista tulee, on käytännössä, se on vähän niin kuin juos omaa kusta. Aika hyvä heitto. Ladatkaa tai hankkikaa siis Biohakkerin kolesteroliopas biohacktu kautta kolesteroliopas. Voi laittaa tuohon slaidin myös näkyviin. Ja sieltä tosiaan saa hintaa 12,90, ei ole myöskään hinnalla pilattu. Tämä on 44 sivua, yli 170 lähdeviitettä. Ja 100%, kuten tyylimme, on tieteeseen perustuva. Ja suuri osa on tämmöisiä myös laajoja tutkimuksia, aina meta-analyysejä, jos mahdollista löytää, ja ollaan kaivettu tosi paljon sitä kirjallisuutta myös läpi. Tietenkään se on mahdotonta käydä ihan kaikkia mahdollisia tutkimuksia läpi, mutta tässä on käytännössä tiivistetty se asia, mikä ei välttämättä ehkä ole kommunikoitu hyvin kovinkaan selkeästi, sanotaanko mediassa tai monesti niin kuin muuallakaan, että tässä on avautunut myös itselle paljon uusia asioita tässä muutaman vuoden sisällä. Sä tosiaan mainitsit kolesterolista sen, että me saadaan sitä noin 300 milligrammaa vuorokaudessa ravinnosta, mutta jo vuoden 2012 FIN-ravintosuosituksesta se poistettiin, suositus, siis kolesterolin saantisuositus, ihan sen takia, koska ollaan havaittu, että sille ei ole
käytännössä minkäänlaista merkitystä sillä syödyllä kolesterolilla veren kolesterolitasoihin. Ja jos ajatellaan, niin meissä on jokaisessa tietysti vähän kehonpainosta riippuen noin 35 grammaa kolesterolia. Ja se on varastoituneena erityisesti solukalvoihin. Ja voi taas vilauttaa slaidia, niin toisin kuin esimerkiksi kasveissa, niillä on soluseinämä. Ja on myös paksu soluseinämä, mutta eläinperäisissä soluissa ei sellaista ole, vaan siinä on tämmöinen kaksoislipidikalvo, jossa kolesteroli on hyvinkin tärkeä osa. Ja tässä voi miettiä, että mitä solukalvoille tapahtuu, jos keinotekoisesti lähdetään alentamaan kolesterolia hyvin alas. Puhutaan siis niin alasta arvoista, että enää tämmöisiin perustoimintoihin sitä ei saada. Ja sitä tarvitaan muun muassa sappihappojen synteesissä, D-vitamiinisynteesissä, hormonisynteesissä. Erityisesti tiedetään, että ihmiset, joilla on hyvin matala kolesterolitaso, niin tulee myös paljon ongelmia hormonisynteesissä. Eli se kolesteroli toimii steroidihormonin siellä tämmöisenä alkupään raaka-aineena. Tuosta kuvasta kommentoida väliin. Saa, totta kai. Joo, kolesterolihan on käytännössä sellainen asia vähän verrattavissa esimerkiksi veren pH-arvoon, eli elimistö itse asiassa säätelee sitä hyvinkin tarkasti. Sitä kutsutaan homeostaasiksi, eli elimistö hakee sen tasapainon, ja jos sitä on liikaa, niin sit se vähentää sen määrää esimerkiksi verenkierrossa, ja jos sitä on liian vähän, niin se pyrkii syntetisoimaan sitä. Eli meidän elimistö on ihan hyvä tekemään sitä kolesterolia tarvittaessa lisää, eikö vaan? Joo, sitä tehdään noin 1000 milligrammaa vuorokaudessa, eli se sisäinen synteesi toimii hyvin. Joo, toi oli erittäin hyvä lisäys. Jos ajattelee tosiaan vielä tätä hormonisynteesiketjua, niin erityisesti miehillä, me nähdään, että tuossa muutaman välivaiheen pregnenoloni, progesteroni ja kautta tehdään sit näitä anabolisia hormoneja ja erityisesti testosteronia, että on hyvin tyypillistä, jos lähtee hyvinkin rajusti rajoittamaan esimerkiksi rasvan saantia, alentamaan kolesterolitasoa tosi alhaiseksi, niin silloin tulee ongelmia tämän testosteronin kanssa. Ja toisaalta myös naisille tulee sitten taas muita ongelmia, että progesteroni, keltaroushormoni, siellä hyvinkin alkupäässä, mutta sitten myös nuo estrogeenit. Ja toisaalta jopa kortisoli, eli kaikki steroidihormonit saattaa kärsiä, jos kolesteroli tai sitä ei ole yksinkertaisesti riittävästi. Mutta onneksi meillä on hyvin viisas systeemi, että aika vihkoon saa moni asia mennä, jotta tämä häiriintyy, mutta sitäkin kyllä nähdään yllättävän paljon. Kyllä. Meillä on nyt chatisporukkaa. Jos sä oot linjoilla, jos sä oot Facebookin puolella, niin siirry Biohakkerin käsikirjan YouTube-kanavalle seuraamaan tätä lähetystä, jos haluat kommentoida. Meillä on siellä chatti auki. Heidi Sundström siellä kommentoikin, että tätä on odotettu. Muistan, kun tällaista oli alkuvuoden tienoilla puhetta. Kyllä. Ja itse asiassa jo keväällä tai kesällä 2019, että tämä on ollut tämmöinen vähän pidempi prosessi aina. Jokaisella hyvin tehdyllä kokonaisuudella on oma aikataulunsa ja sitten tulee asioita, jotka ajaa sen edelle, mutta mä oon iloinen siitä, että tämä vihdoin nyt saadaan ulos. Et silloin oli itse asiassa, kun me julkaistiin se ketoosiopas. Täällä on kysymyksiä korkeasta HDL:stä ja omista kolesteroliarvoista. Me palataan noihin, kun me katsotaan vähän noita labroja Joo. lisää. Eli jos vielä palataan ihan vähän tuohon niin kuin ruoan kolesteroliin, niin ehkä puhuttavin ruoka-aine, mitä tulee kolesteroliin, on kananmunat. Kolesteroli on ruoka-aineista eniten kananmunissa. Ja mitä Olli viimeaikaiset tutkimukset sepelvaltimotaudin riskitekijöistä sanoo ja sydänkuolleisuudesta sanoo liittyen kananmunien syöntiin? No, kananmunilla ei ole mitään merkittävää riskiä. Et itse asiassa tätä me avattiin jo Biohackerin käsikirjassa vuonna 2016 ja siellä oli ainakin kolme laajaa meta-analyysitason tutkimusta, jossa ei havaittu yhteyttä kananmunien syönnille ja minkäänlaisella riskillä sydänverisuonisairauksiin tai kuolleisuuteen tai aterosklerosin tai muuhun. Toki on yksilöitä, joilla se kananmunan syönti saattaa nostaa sitä verenkolesterolitasoa, mutta se on taas sitten semmoinen tekijä, että sillä ei välttämättä ole
haitallista merkitystä taas esimerkiksi sydänverisuonisairauksien osalta, että vaikka se nousisi. Mutta jopa sanotaan, yli 20% ihmisistä, niin sille ei ole minkäänlaista vaikutusta siis kananmunien syönnillä. Eli tämä on aika hyvin niin kuin kumottu näissä uusissa tutkimuksissa. Ja nämä on just tämmöisiä tekijöitä, mitä me toivotaan, tai mitä me oikeastaan sen osalta, että tällä ei olekaan nyt sellaista merkitystä, mitä siitä on maalattu. Ja haluaisin, Olli, kysyä, saanko mä sitä yhden kysymyksen? Joo, sä voit olla haastattelija tässä, kyllä. Joo, mä vähän haastelen sua tässä, niin pidetään kommentit napakoina. Joo. Niin minkä takia liikunta tai vaikka joku piilevä sairaus nostaa kolesterolitasoja? Se on yksinkertaisesti se, että siellä mobilisoidaan sitä. Kolesteroli on myös tärkeä immuunijärjestelmälle. Ja tiedetään, että erityisesti LDL-kolesteroli. Eli nämä LDL ja HDL, ne on kolesteroli, jotka kuljettaa sitä kolesterolia paikasta toiseen. Tai ne on lipoproteiineja, jotka sitten kuljettaa, ne partikkelit kuljettaa sitä kolesterolia eri paikkoihin. Ja se on hyvin tärkeä osa, jos on jotain vaurioita, mitä lähdetään korjaamaan. Jos tämä kuljetusjärjestelmä ei toimi, niin silloin me ollaan isoissa ongelmissa. Ja kroonisissa infektioissa tyypillisesti nähdään, että monesti tämä kolesterolitaso nousee. Toki siinä saattaa olla myös vaikutusta sillä, että ne kolesterolireseptorit, esimerkiksi LDL-reseptorit, ei ihan toimi, mutta ei mennä ihan vielä siihen. Voisiko se olla, että jos sulla on korkeat kolesteroliarvot, niin syynä voi olla esimerkiksi se, että sulla on joku vaikka piilevä tulehdustila? Se on mahdollista. Yksi yleisimmistä tekijöistä on kilpirauhasen vajaa toiminta. Se on ehkä niin kuin kaikista yleisin tekijä tämmöisessä, jos on vähän niin kuin selittämätön korkea kolesterolitaso. Ja se liittyy taas oleellisesti tähän tämmöiseen, katsotaan mä kaivan tästä, PSK9 molekyyliin. Katsotaan vielä oikea kuva. Joo. PSK9-molekyyli, se on tämmöinen molekyyli, joka sitoutuu LDL-reseptoriin, ja se estää niiden normaalien kierrätyksen solun pinnalla, ja sitten se johtaa vähentyneen reseptorien määrään, ja se tarkoittaa taas sitä, että silloin sitä jää pyörimään enemmän siinä verenkierrossa. Ja tähän vaikuttaa myös oleellisesti insuliiniresistenssi, eli jatkuvasti korkeat insuliiniresistenssi tarkoittaa sitä, että solut ei ole niin vastaanottavaisia verensokerille, mutta siihen johtaa yleensä jatkuva korkean verensokeritason niin kun ylläpito. Nämä kaikki liittyy toisiinsa. Ja eli me summataan myös... Jos on joku metabolinen oireyhtymä, sanotaan vaikka niin kun insuliiniresistenssi, niin siinä yhteydessä näkyy usein myös korkea kolesterolitaso. Saattaa näkyä. Ei välttämättä näy, mutta se on usein niin kun tyypillistä, että näkyy. Krooniset infektiot myös monesti aiheuttaa sitä, että se mitä esimerkiksi vastaantulon huomasin, jos ihmisillä on korkea kolesterolitaso, erityisesti kokonaiskolesteroli, mutta sitten muut arvot on niin kuin hyviä, että esimerkiksi matala triglyceriditaso, sopivan korkea HDL-taso, niin sitten lähdetään katsomaan myös sitä, että voiko siellä taustalla jotain muuta, ja monesti se itse asiassa ei ole mikään edes haitallinen muutos. Tämä on vähän tälleen, että ehkä tämä keskustelu aaltoilee niin kuin tässä jo vähän pidemmälle, mitä ehkä tarkoitus, mutta tiivistyksen tässä on se, että tämä on suhteellisen monimutkainen asia, ja tosi moni asia pitää ottaa huomioon, ja tuloksia tulee suhteuttaa aina siihen omaan muutokseen, ja sitten tulee myös tietää, mitä kannattaa erityisesti mitata. Juontaja. Joo. No, jos me mennään käytännössä siihen, mikä tietenkin ihmisiä sit huolettaa, eli jos sulla on korkea kolesteroli, sulla on ateroskleroosin riskitekijöitä, lääkäri on mahdollisesti määrännyt statiineja, jotka on itse asiassa aika yleisiä lääkkeitä, mitä ihmisille määrätään, jos katsotaan pelkästään niin kuin vuoden 2017 lääketilaston perusteella, niin kolesteroli- ja lipidejä alentavia lääkkeitä ostavia henkilöitä Suomessa oli yli 700 000, eli noin 13% suomalaisista. Näistä statiineja käyttäviä osuus oli 95%.
Eli meidänkin kuuntelijoista niin ihan hyvin voi olla lähemmäs yksi viidesosa on, tai yksi kuudesosa on tällä hetkellä kolesterolilääkityksellä. Eli näitä veren kolesterolitasoja pyritään näin lääkkeellä alentaa. Ja siihen on ihan hyvät syyt, miksi näin tehdään. Me ei olla siis tässä webinaarissa sanomassa, että nyt sun pitäisi lopettaa sun statiinien käyttö. Joo, ei todellakaan. Joo. Nämä on aina puhutaan tekijöitä. Joo. Johtaa siihen, että mahdollisesti niitä määrätään. Mutta jos me mennään tavallaan näihin niin kuin riskitekijöihin, niin minkä takia korkea kolesteroli voi olla ongelma? Tai mistä me puhutaan, kun puhutaan korkeasta kolesterolista? Joo, no se enemmän liittyy, itsessään se korkea kolesteroli, silloin se on yleensä yhteydessä korkeaseen LDL-kolesteroliin, joka saattaa olla ongelma, mutta sekään ei ole niin, niin yksinkertainen, että jos me mennään tuohon kokonaisuuteen, niin mä voin näyttää tästä vähän tämä LDL-aineenvaihduntaa, eli siellä on käytännössä tämmöinen lukkoavain analogi, siellä on se LDL-reseptori, ja sitten sinne kuljetetaan sitä LDL, sitä itse kolesterolia, eli LDL-partikkelit kuljettaa kolesterolia. Ja näitä partikkeleita saattaa sitten kertyä enemmän sinne verenkiertoon, varsinkaan jos tämä reseptorisysteemi ei toimi kunnolla. Ja niitä tekijöitä me käytiin tuossa äsken läpi, että siinä on useita eri tekijöitä, jotka niinku vaikuttaa siihen. Ja se, mitä me ollaan havaittu, tai mitä tutkimuksessa on havaittu, se, että jos näitä LDL-partikkeleita kiertää siellä paljon, niin silloin se riski sen verisuonen pintakalvon eli endoteelin vaurioihin ja hapettumiseen kasvaa huomattavasti. Eli se ei ole itse LDL-kolesteroli, vaan se on se LDL-partikkelimäärä, eli meidän pitäisi erityisesti pystyä mittaamaan sitä LDL-partikkelimäärää, koska sen tiedetään olevan suorassa yhteydessä sydänverisuonisairauksiin ja muihin päätetapahtumiin. Mä näytän täältä kuvan, eli tämä on äärimmäisen loistava kuva, joka niin kuin selventää tätä hommaa. Eli tässä on neljä eri tilannetta, ja siinä on 5 vuoden seuranta, tämä on julkaistu 2011 Journal of Clinical Lipidology-lehdessä, jossa sydän- ja verisuonitapahtumien kumulatiivinen esiintymys tutkittiin eri alaryhmissä, sekä LDL-kolesterolin että LDL-partikkelimäärän osalta, eli LDLP. Ja tuossa itse asiassa huomattiin, että alhaisin kumulatiivinen sydänverisuonitapahtumien esiintyvyys on sellaisessa ryhmässä, jossa partikkelimäärä on matala, mutta itse asiassa LDL-kolesteroli on joko normaali tai hieman kohonnut. Ja toi normaali tai kohonnut tarkoittaa yli 2,6 millimoolia per litrassa. Eli se kattaa tämän, se menee niin kuin se on cut-off pointti tämmöisessä persentiilissä, eli se on 30%, joka on niin kuin käytännössä matala, ja sitten se yli 30%, eli 70%, jos se on niin kuin normaali tai kohonnut. Eli sulla voi olla LDL-kolesteroli koholla niin sanotusti, jos katsotaan näitä niin kuin raja-arvoja, mitkä on ehkä jopa hieman keinotekoistikin laitettu, esimerkiksi LDL-osalta 3. Viitearvothan on ihan eri asia kuin nämä tavoitearvot. Mutta tämmöisessä tilanteessa niin se ei välttämättä vielä tarkoita yhtään mitään, että LDL-kolesteroli on niin sanotusti koholla. Ja tilanne on myös suhteellisen hyvä, jos kummatkin on matala, eli partikkelimäärä on matala ja sitten LDL-kolesterolitaso on matala. Ongelmi tulee erityisesti sitten, jos on LDL-partikkelimäärä on selkeästi koholla, vaikka LDL-kolesteroli olisi matala. Eli sekään ei tarkoita välttämättä mitään, että se LDL-kolesteroli on matala, jos me ei tiedä tästä partikkelimäärää. Ja jos... mitä ihmiset, kun ne mittaa LDL:ää? Mä vaan haluan tarkentaa tässä yleisölle, kun mennään niin nopeasti eteenpäin. Ja LDL:hän on tämä, mistä niin kuin puhutaan, että se on nyt se niin kuin paha kolesteroli. Ja sitten HDL on se hyvä. Ja tämähän on tietysti taas sellainen yksinkertaistus, niin kuin jos tätä kuuntelee, niin missä on vähän vedetty niin kuin mutkia suoraksi. Mutta jos ihminen tekee tyypillisen laboratoriotestin, niin mikä LDL nyt sieltä tulee? Tuleeko sieltä se partikkelimäärä? Vai niin kuin, onko se tuo LDL-C vai LDL-P? Mikä sieltä tulee LDL-kolesteroli, eli ei tule partikkelimäärää.
Ja partikkelimäärän mittaaminen vaatii semmoista NMR-teknologiaa, Nuclear Magnetic Resonance-teknologia, jota on jo olemassa. Mä en itse asiassa ihan varma, että mittaako Nightingale jo partikkeleita vai ei. Mutta sitä LDL-partikkelimäärää pystyy mittaamaan. Se ongelma vaan se, että se ei ole hyvin helposti ja laajasti ihmisille saatavilla. Mä odotan sitä hetkeä, kun se alkaa tulemaan myös normaaliin laboratorioihin ja sitä tehdään ihan rutiiniomaisesti, koska se tulee ratkaisemaan niin paljon ongelmia, mitkä tähän asiaan liittyy. Eli se, mitä mitataan tuossa peruslipideissä, on LDL-kolesteroli, HDL-kolesteroli, kokonaiskolesteroli, triglyceriidit. Mutta siellä on myös... Voisi ajatella, että se LDL-mittaus, mikä tehdään laboratoriossa, niin se on verrattavissa vähän siihen, kun sä katsoisit mustavalkoista televisioa ja yrittäisit arvioida, että onko Olli laita punainen vai vaaleanpunainen. Ja hyvä. se on kyllä hyviä analogeja, mutta just näin. Ja sitten tehdään ihan, tai on tehty ja tehdään ihan liian suuria johtopäätöksiä, mitä siitä ei voi tehdä. Mitä johtopäätöksiä voisi tehdä siitä, että sulle vaaleanpunainen paita? jos sä oot värisokea, niin saattaa olla eri värinä. Eli tämä niinku korkeampi resoluutio, mikä me saadaan laboratorioarvoista tulevaisuudessa, niin se mahdollistaa se, että me voidaan paremmin eritellä ne, että milloin oikeasti korkea LDL on riski. Joo, se on just näin. Ja siis suurin riski on se, että kun LDL rupeaa hapettumaan. Eli siellä on paljon hapetustressiä, ja silloin se hapettunut, vaurioitunut LDL pystyy kiinnittyä herkästi sinne verisuonten endoteeliin sinne sisäpinnalle. Ja sen takia tämä hapetustressin hoitaminen on myös tosi tärkeää. Kroonisen hiljaisen tulehduksen hoitaminen on äärimmäisen tärkeää. Verensokeritasojen hoitaminen ja stabilointi on tosi tärkeää. Ja tässä oppaassa me toki avataan. Voi heittää, mulla on tästä LDL-kappale auki. Niin pointtina on just tämä, että korkea LDL, kokonaiskolesterolin määrä, kun siellä on jo tulehdusta ja endoteelivaurioita, niin se voi johtaa valtimotautiin liittyvien plakkien muodostumiseen. Ja silloin se todennäköisyys on myös huomattavasti suurempi, että se LDL-partikkelien sisältämä kolesteroli kulkeutuu valtimoin seinämiin. Ja se on itse asiassa ihan luonnollinen prosessi, me halutaan, että se kulkeutuu sinne, koska jos tätä prosessia ei ole, niin silloin ne verisuonet, niihin tulee reikiä tosi nopeasti. Eli tämä on tämmöinen, tämä on niin kuin korjausmekanismi, mikä on tosi hyödyllinen. Ja sitten jos ajatellaan, että okei, että me lasketaan kolesterolimäärää tosi paljon, niin silloin se korjausmekanismi myös häiriintyy. Jos se menee liian alas, niin silloin itse asiassa se hyödyllinen korjausmekanismi on tosi paljon häiriintynyt. Ja sekään ei ole niin kuin hyvä asia. Eli pitää löytää se homeostaasi ja tasapaino siellä. Ja jos menee tuohon, että miksi LDL-kolesteroli kutsutaan niin sanotusti huonoksi kolesteroliksi, vaikka itse asiassa se ei edes ole kolesteroli. Se johtuu siitä, että mitä suurempi määrä LDL-partikkeleita tulee sen valtimoseinämään, niin sitä enemmän niitä hapetetaan ja lopulta tämmöiset makrofagivaahtosolut imee sitä kolesterolia valtimoiden seinämään ja luo niitä plakkeja. Ja tämä on just se korjausmekanismi, mikä on tosi oleellinen. Mutta kun tätä tapahtuu liikaa ja sitä vauriot tulee liikaa, niin sitten me ollaan taas ongelmissa. Tuossa tekstissä näkyy toi oxidized LDL, eli hapettunut LDL-kolesteroli, niin mun käsitys ainakin on se, että se on se niinku iso riskitekijä, että jos se hapettuu verenkierrossa se LDL-kolesteroli, ja tietysti transrasvat on yksi sellainen asia, joka niinku merkittävästi vaikuttaa tähän. Käytännössä joo, toki tähän vaikuttaa tosi. Johtaa siihen, että elimistö yrittää korjata sitä, ja sitten se ihan hyvää tarkoittaa yritys johtaa pikkuhiljaa siihen, että niin kuin siinä jää jumiin ikään kuin sinne kertyy tätä niin kuin plakkia sitten sinne verisuonten seinään. No niin kuin mä selostin, niin se plakki on se korjausmekanismi, mutta sitten kun siellä on liikaa sitä tulehdusta, niin silloin se korjausmekanismi, silloin se vaan yksinkertaisesti kaventaa sitä verisuonta niin paljon, että silloin tulee niitä ongelmia. Tässä kuvassa mä nähdään tämä hapettuneen LDL-rooli siinä endoteelien, eli se verisuonen sisäseinämän toimintahäiriössä. Ja siellä on tämmöisiä proteiiniglykaaniverkkoja siellä sisäkalvossa, ja sitten sinne alkaa retentoitumaan, eli kertymään sitä
LDL-partikkeleita kolesterolia, ja sitten se alkaa paksuuntumaan se verisuonen sisäkalvo. Ja mitä enemmän siellä on sitä hapetustressiä, niin sitä enemmän tämä homma tosiaan aktivoituu. Ja samalla myös esimerkiksi typpioksidin tuotanto niin kuin estyy käytännössä hyvinkin tehokkaasti, ja typpioksidi on taas semmoinen molekyyli, joka laajentaa noita verisuonia. Eli tämä ikään kuin tämmöinen noidankehä johtaa siihen, että se verisuonien joustavuus ja se normaali toiminta häiriintyy. Ja tämä ei tapahdu hetkessä, vaan tämä on niin kuin vuosien saatossa. Ja tämä tapahtuu ikään kuin, niin kuin salakavallisesti, että tämä ei välttämättä tiedä millään lailla. Mutta käydään tässä oppaassa hyvin paljon tekijöitä, joilla tätä pystyy estämään, mutta toisaalta myös niitä tekijöitä, jotka sitä aiheuttaa. Vois nostaa esimerkiksi tupakoinnin, joka on yksi niin kuin pahimmista tekijöistä tässä yhteydessä. Sellainen ajatus, jonka haluan heittää tähän väliin, on siis se, että kun me käydään keskustelua ravitsemuksesta, niin kolesterolin yhteydessä puhutaan tietysti rasvoista, ja ihmisillä on niin kuin se mielikuva siitä, että ruoan kolesteroli sit päätyy, ja jotenkin se rasva niin kuin kerääntyy sinne verisuoniin. Niin se, mitä sä puhut tässä, ja mistä oikeastaan on kysymys, on se, että sulla on hapettuneita niin kuin partikkeleita, jotka sitten lopulta aiheuttaa tällaisen korjausmekanismin, joka pikkuhiljaa johtaa siihen, että sulla kehittyy sepelvaltimotautiin liittyviä tekijöitä. Ja toisin sanoen, jos puhutaan rasvoista, niin huomioon pitäisi olla ravitsemuksen kautta saatavissa rasvoissa erityisesti siihen, että minimoisi jo valmiiksi hapettuneen rasvan syömistä, koska se vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Ja sitten toinen on toi matalasteinen tulehdus tai tulehdustila elimistössä, joka vaikuttaa sitten sen niin kuin LDL-hapettumiseen verenkierrossa. Eli se, että sä et ulkoisesti ota sitä hapettunta rasvaa ja sä pidät sun elimistöstä huolta niin, että se ei hapetu siellä verenkierrossa. Onko tämä vähän niin kuin maalikon ajattelu tavalla, niin olenko oikealla jäljellä? Joo, ja mä haluan myös nostaa se hapetustressin. Toki hiljainen tulehdus hapetustressin ne kulkee käsi kädessä, eli jos tulee liikaa niitä vapaita happiradikaaleja, mitkä aiheutuu tosi monesta tekijöistä, tupakointi on yksi ehkä niin kuin rajoimmista, mutta kaikki ympäristökemikaalit, just nämä ravinnon rasvat, valmiiksi jo hapettuneet rasvat. Sitten on myös esimerkiksi sokeri, jotka hapettuu ja tulee tämmöisiä AG-yhdisteitä, voidaan käydä niitä kohta läpi. Tässä on niin paljon asiaa, että mietin, että miten me pidetään tämä niin kuin sille, että tämä on johdonmukaista, eikä me hypitä asiasta toiseen. Me ollaan nyt käyty LDL erityisesti, mä voisin vielä nostaa HDL tässä esiin, eli HDL on, niin kuin, mitä pidetään tätä hyvänä kolesterolina, vaikka edelleen itse asiassa LDL-kolesteroli ei ole kolesteroli, mutta se on lipoproteiini. Anyhow, HDL kuljettaa, no tuosta kuvasta me nähdään, eli kun LDL pääsee hapettumaan, niin itse asiassa HDL toimii siinä hyvinkin tärkeässä roolissa, ja se edistää kolesterolin ulosvirtausta sieltä vaahtosoluista. Ja nämä makrofagit, eli vaahtosolut lopulta alkaa paksuntamaan sitä solukalvoa, sitä intimaa, verisuonen sisäkalvoa, ja johtaa sen plakkiin. Eli HDL-kolesteroli auttaa siinä, että se edistää sen kolesterolin ulosvirtausta näistä vaahtosoluista, ja sitten lopulta ulos sieltä verenkierrosta, missä kuljetetaan muualla. Ja HDL myös ehkäisee LDL-hapettumista. Eli sillä on useita eri funktioita. Ja sen takia me halutaan erityisesti katsoa HDL-kolesterolitasoa, ja ajatellaan, että kun se on, mitä korkeampi se on, niin sitä hyödyllisempi se on. Siinäkin on geneettistä vaihtelua, mutta keskimäärin asia on näin. Ja sen takia esimerkiksi parempi mittari kuin LDL-kolesteroli esimerkiksi sydänverisuonisairauksille on itse asiassa triglyceridit HDL-suhde. Triglyceridejä me ei ole vielä tässä käyty ollenkaan läpi, tai kokonaiskolesteroli HDL-suhde. Sillä suhteella pystyy jossain määrin myös arvioimaan sitä, kuinka paljon siellä on näitä LDL-partikkeleita kierrossa. Mutta se on myös tämmöinen vähän epäsuora arviointi. Mutta tästä me nähdään, tämä on tämmöinen erittäin laaja metatason tutkimus, jossa on otettu useita eri tutkimuksia, katsottu sekä HDL-kolesterolia
että triglycerideja ja arvioitu niiden suhdetta, kun mietitään ateroskleroosia, eli valtimokuvettuvaa, tuolla on näitä englissiä, eli siellä pitäisi olla sydänverisuonisairaudet, kakkostyypin diabetes, sydänkuolleisuus, kokonaiskuolleisuus. Niin tätä mä oon tosi pitkään jo niin kuin, ehkä toitottanut vähän väärä sana, mutta tuonut tietoisuuteen, että hei, että kun katsotte näitä peruslipidiarvoja, niin katsokaa erityisesti triglyceridien ja HDL-suhdetta. Se on ylivoimaisesti paras arviointimarkkeri, jos me ei pystytä mittaamaan LDL-partikkelitasoa, tai jos me ei mitata hapettunutta LDL. Tähän kohtaan voisin tuoda sellaisen ajatuksen, kun sanoit yksilöllisistä eroista ja noista geneettisistä tekijöistä, niin käytännössä itse asiassa tämän niin sanottu valtimokovettumatauti tai ateroskleroosin kehittyminen alkaa jo 10-vuotiaana, mutta se kestää siis niin kuin vuosikymmeniä. Eli kaikilla meillä tapahtuu niitä muutoksia, jotka niin kuin johtaa sydänverisuonitauteihin. Se, tai, mistä me nyt puhutaan... Tai johtaa tai ei johda. Et ei se ole mikään silleen, että kaikille tulee. Et se ei ole. Joo. Mä haluan vaan korjata tuon. Että se saattaa alkaa 10-vuotiaana. Saattaa kehittyä, mutta näitä muutoksia nähdään, kun ajatellaan usein, että niin kuin sydänverisuonitautien niin kuin kehittymiseen liittyvät tekijät, usein ajatellaan, että se tulee vasta vanhempana, että kolesteroliarvoja kannattaa sitten vasta joskus 40-vuotiaana alkaa mittailla tai ehkä 30-vuotiaana, mutta näin muutoksia nähdään jo nuoremmilla ihmisillä joissain tapauksissa. Ja käytännössä tämä prosessi on sellainen, että jos sä elät tarpeeksi pitkään, sä et kuole mihinkään muuhun, niin tämä on niin kuin yksi potentiaalinen päätetapahtuma, ja sä voit hidastaa sitä prosessia. Eli kaikki, mistä me puhutaan tavallaan niin kuin, erilaisilla elintapa- tai ravitsemuksellisilla interventioilla, niin sanotut hyvät elintavat ja liikunta ja kaikki muu, mikä liittyy hyvien kolesterolitasojen ylläpitämiseen, niin sä tavallaan hidastat tätä prosessia. Sitä ei voida, niin kuin, sä et voi kääntää kelloa takaspäin niin, että sä oot yhtäkkiä taas 5-vuotias niin kuin sydänverisuonit. Joo, jos miettii sitä verisuonikuntoa ja joustavuutta ja tämmöistä. Pystyy, englanniksi käytetään termiä niin kuin reverse, eli muutoksia pystyy siihen vaikuttamaan, ja sehän olisi tavallaan hulluakin, jos näitä muutoksia ei pystyisi vaikuttamaan, koska meidän solut uusiutuu jatkuvasti. Kyllä. Ja muutaman vuoden päästä niin ei ole juurikaan samoja soluja meidän kehossa, eli kaikki uusiutuu ja kaikkeen pystyy vaikuttamaan näillä niin sanotulla epigeneettisillä tekijöillä, eli elämäntavoilla. Sitten on genetiikka, mikä tietysti altistaa enemmän tai vähemmän tietyille tekijöille. Esimerkiksi familiaalinen hyperkolesterolemia on erittäin hyvä esimerkki tästä, joka on aina hoidettava. Ja käytännössä siinä se esimerkiksi kokonaiskolesterolitaso on yleensä 10 tietämistä tai jopa yli. Ja nämä on tämmöisiä, että meillä on jaettu erilaiset kortit tässä geneettisessä pelissä, ja osalla on selkeästi niin kuin jo geneettisestä syystä suurempi riski, ja nämä yleensä vaatii sitä hoitoa. Että jos miettii esimerkiksi familiaalista hyperkolesterolemiaa, joka tarkoittaa siis geneettisestä syystä aiheutuva korkea kolesteroli, yleensä myös korkeat LDL-partikkelimäärät, niin ne on aina syytä hoitaa, ja niiden esiintyvyys on jotain 1:250-1:500 väestössä. Eli kohtalaisen yleistä. Tuolla on kysymys, että mikä sitten olisi niin kuin hyvä taso HDL-triglyn suhteen. Pitäisikö mun näyttää ihan kolesteroliarvoja tästä? Mä voin toki näyttää tästä. Mulla on täällä nämä, kaikki siis arvot löytyy täältä. Itse asiassa ne arvot, mitä näissä eri markkereissa on, perustuu tämmöiseen Nordic Reference Interval Projectiin vuonna 2004, jossa on määritelty terveille aikuisille viitearvot. Eli ne, jos te katsotte kolesterolituloksia, niin se ei ole viitearvot, mitä siellä on. Se, että vaikka kokonaiskolesteroli on alle 5, se ei ole viitearvo. Se on keinotekoinen tavoitearvo, joka ei perustu väestön Gaussin käyrän jakaumaan, joiden perusteella katsotaan viitearvot. Jos tuohon sun kysymykseen vastaten, niin täällä on tämä triglycerid HDL kolesterolin suhteen suositusarvot. Viitearvoja siitä ei vielä ole, koska tämä on suhteellisen uusi tämmöinen suhdelaskumarkkeri, minkä mä toivoisin, että se tulisi enemmän käyttöön, mutta dataa on toki aika paljon. Optimaali on alle 0,27, normaalinen on pidetty alle 1,74, ja sitten korkea on toi 1,74-2,62, ja sitten erittäin korkea yli 1,2.
Mä voisin näyttää tästä mun terveydessä kolesteroliarvoa, niin se varmaan selventää ihmisille asioita myös hyvin, koska monet saa tämän tyyppisiä niin kun, listauksia sitten laboratoriosta. Eli joo. Tässä on TerveDX tai HealthDX-sovelluksessa näkyy lipidiaineenvaihduntaan liittyen, niin tuossa on tuo ylimpänä on tuo niin sanottu kokonaiskolesteroli, ja sitten sit se pilkottuna, niin sulla on HDL-kolesteroli, jossa mitä korkeampi arvo ikään kuin, niistä on, enemmän ollaan niin kuin vihreällä, eli hyvä tilanne. Ja sitten siinä on LDL-kolesteroli, joka on tietyssä niin kuin, välimaastossa jees, ja sitten se kysymys siitä triglyHDL-suhteesta, niin tavallaan mitä pienempi luku, niin sitä parempi. Joo. Ja sulla on ihan optimi-ideaalinen toi tilanne. Tähän liittyy tietysti sitten niin kun toi verensokerin säätely ja elimistön hiljainen tulehdustila. Ja tulehdustilan näkökulmasta keskeisiä markkereita tähän liittyen on erityisesti niin kun, herkkä C-reaktiivinen proteiini, jossa tietysti mitä alempi lähellä nollaa, niin sitä parempi. Ja sitten toinen on homokysteiini. Joo. Ja sitten verensokerin, haluaisitko sanoa tästä jotain, mitä liittyy niin kuin näihin tulehdusmarkkereihin? No joo, muutama sana, eli noin oikeastaan ne kaksi semmoista helposti otettavaa, et voi vielä laittaa vaan se, yes. Eli herkkä CRP, se on ylivoimaisesti yksinkertaisin mittari, se saa ihan joka laboratoriossa niin hiljaisen tulehduksen arvioimiseksi. Toki jos on joku flunssa päällä tai joku muu tulehdus, niin silloin se ei ole niin kuin se saattaa nousta keinotekoisesti sen osalta, eli se aina reagoi tulehdukseen, mutta tämä mittaa sitä hiljaista tulehdusta erittäinkin hyvin. Homokysteiini on enemmän, että se on tämmöinen rikkiaineenvaihdunnan haitallinen lopputuote, jonka tiedetään taas, että jos se nousee selvästi, niin silloin myös riski valtimotaudeille ja sydänverisuonisairaudelle nousee. On toki paljon muitakin markkereita, mutta niitä on vähän vaikeammin saatavissa ihan peruslabroista, mutta me ollaan myös käyty nekin läpi tuossa kolesterolioppaassa. Yes. Sitten verensokerin säätelyyn liittyvät asiat, niin siellä sitten niin kuin oleellista on pitkäaikainen paastoverensokeri ja sitten toi niin kuin verenglukoosi, eli paastoverensokeri. Niin joo, eli siis sä sanoit vähän väärin, eli se on toi glykoitunut hemoglobiini HbA1, joka kuvastaa pitkäaikaista verensokerin kuormitustasoa. Eli se on hemoglobiini ja siihen kohdistunut glukoosirasitus. Ja sitä käytetään tämmöisenä markkerina, joka sitten kuvastaa sitä pitkäaikaista sokeria. Sitten on tosiaan tuo paastoglukoosi, joka on hetkellinen mittari siitä yhdestä päivästä. Tässä muuten sellainen välihuomio, niin jos kiinnostaa, että mikä ihme tämä juttu on, mistä mä näitä tuloksia näytän, niin tämä on sellainen kuin HealthDX tai TerveDX, tämä sovellus, health-dx.com voi ladata tämän sovelluksen, ja sinne voi syöttää omat laboratoriomarkkerit, jos sä oot käynyt tekemään labrat, niin syötä ne sinne, ja sitten tämä tulkinta, mikä tämä muodostaa tästä, nämä tekstit ja kuvaukset näistä, mitä nämä markkerit on, mitä ne tarkoittaa, miten sä voit korjata esimerkiksi elintavoilla näitä, niin nämä on siis Ollin osaamista tiivistävä kokonaisuus, ja Olli on kehittänyt tämän. Ja sitten nuo labrat, jos haluaa tehdä just ne markkerit tai sen paketin, mikä nyt olisi hyvä niin kuin se kokonaiskuvan kartoittamisen kannalta, niin biohackerikauppa.com löytyy TerveDX-paketit, siellä on hyvinvointipaketti, siellä on tällainen perusterveyspaketti ja sitten on suorituskykypaketti, jos suorituskykypaketti on tämä, mikä sisältää nyt nämä 46 erilaista markkeria, mitkä käydään läpi, ja tämä sovellus näyttää halutessa myös vaan ne osa-alueet, mihin sun kannattaa kiinnittää huomioon, miten niitä voisi lähteä korjaamaan, niin sieltä löytyy tarkemmat kuvaukset ja tekstit. Mutta käytännössä niin tämä on hyvä tapa. Sä et myöskään tarvitse lääkärin lähetettä, vaan saat lähetteen laboratorioon sitten, kun sen ostaa sen paketin. Ne hinnat pyörii jossain, riippuen, että kuinka paljon niitä markkereita haluaa ottaa, niin jossain muutamasta sadasta niin kuin 800 euroa.
Ja kannattaa tehdä ehkä kerran vuodessa tällainen lahjakortus. Vilauttaa nämä paketit tuosta ruudulta, eli täällä on käytännössä kolme eri pakettia. Täällä on terveyspaketti, joka on tämä kaikista suppein paketti, mutta siellä on myös näitä arvoja, mitä me ollaan tässä käyty läpi. Sitten on verenkuvaa, varastorautaa, herkkä CRP, eli sitten on tämä paastoverensokeri, pikaisokeri, insuliini, ja sitten tämä HOMA-IR, joka on tämmöinen homeostaattinen malli, jolla sitten voidaan laskea sitten insuliiniherkkyyttä, siellä on maksa-arvoa, elektrolyyttejä, lipidit, eli kaikki nuo kolesterolialueet, sitten on D-vitamiini, kortisoli ja TSH. Ja sitten seuraavaksi lain siitä on hyvinvointipaketti, jossa on sitten selvästi elämänmarkkereita. Siellä on myös muun muassa lipoproteiini A tai FS-lipo A, joka on itsenäinen markkeri, jos katsotaan sydänverisuonen sairausriskiä. Ja siellä on vähän laajemmin maksa-arvoja, siellä on laajemmin rauta-arvoja. Näin. Ja tietysti tämä suorituskykypaketti on tämä kaikista premium-versio, jota mä tietysti suosittelen, jos haluaa kokonaisvaltaista kuvaa koko elimistön toiminnasta. Eli siellä on kaikki nämä, mitä tuossa äsken mainittiin. Siellä on myös hyvin laajasti hormonitoimintaa. Siellä löytyy esimerkiksi luteinisoiva hormoni, progesteroni, estradioli, testosteroni ja DHEA, kortisoli ja laajasti kilpirauhashormonit. Ja sitten on vitamiinimarkkereita vielä laajemmin. Toki D-vitamiini aina, mutta on myös B12-vitamiini, folaatti, ubiquinone, eli kaikki, mitkä vaikuttaa oleellisesti myös hermostoon ja energiantuotantoon. Ja ravitsemuspaketti on toki erikseen, mutta siihenkin sisältyy kolesterolimarkkereita. Mutta tämä on semmoinen paketti, jos haluaa koko verestä, eli sieltä solutason mittaukset katsoa niitä pitkäaikaisia tasoja eri hivenaineiden ja muiden osalta, myös rasva-apot löytyy. Rasva-apot on siinä mielessä mielenkiintoinen, että moni ei oikeasti tiedä, että mitä mun kannattaisi syödä. No, pitäisikö nyt lisätä tai vähentää tyydyttynyt rasvaa, pitäisikö lisätä tai vähentää vaikka oliiviöljyä, no saanko mä tarpeeksi omega-3, niin tämä on ihan loistava siihen. Ja sitten löytyy tämä perusaineenvaihdunta, ja sieltä löytyy itse asiassa myös tämä hapettunut LDL, josta me ollaan puhuttu. Kotitestinä voisin vielä näyttää sen verran, että jos ei halua tehdä näin laajoja testejä, niin meillä on olemassa myös täällä useita eri kotitestejä. Kun tämä meidän verkko toimii, eli täällä on, jos miettii tätä aihepiirialuetta, niin täällä on esimerkiksi rasvahappotesti. Ja tässä on tosiaan ne kaikki 20 rasvahappoa, ja tämä tehdään ihan kotona, eli saat tämmöisen paketin kotiin, ja siinä otetaan sormen päästä pieni näyte, ja sitten se lähetetään analysoituvaksi tuonne mineraalilaboratorioon. Eli tämä on äärimmäisen kätevä ihan vaan selvittämään rasvahappoja, eli siellä on tyydyttyneet, kertatyydyttymättömät, monityydyttymättömät ja muut rasvahapot. Ja täällä on myös niin kuin muita testejä, mitä voisin suositella, että jos miettii just sitä omaa genetiikkaa, niin erityisesti jos miettii, että ruokavaliot, niin Athgene Premium geenitesti, aivan loistava. Tässä on yli 30 erilaista muuttujaa, ja tästä oikeasti selvii se, että kannattaako mun syödä nyt vähän enemmän hiilihydraatteja, vähän vähemmän, enemmän rasvaa vai vähän vähemmän, minkä laatuista rasvaa, plus että onko mulla riski esimerkiksi D-vitamiinialaiselle tasolle, kuinka hyvin rauta imeytyy, ja siis lukuisia eri muita variaatioita. Nämä ei perustu vaan johonkin yhteen snippiin, eli yhteen geneettiseen mutaatioon, vaan siinä otetaan aina kunkin aihealon kohdalta useita eri tämmöisiä single nucleotide polymorphism muutoksia. Eli se ei ole vain joku yksi geeni, ja sen perusteella tehdään johtopäätöksiä, vaan se on useita geenejä, ja niiden perusteella sitten tulee se analyysi. Tämä oli itselle esimerkiksi tosi mielenkiintoinen, mä voin tässä vähän reflektoida, ja kun on näitä omia arvoja seurannut, niin mulle esimerkiksi toimii kaikista parhaiten semmoinen vähän välimerellis-tyyppinen ruokavalio. Eli ei esimerkiksi täys ketogeeninen, jos on hirveästi rasvaa, koska mun oma metabolia ei ole siihen optimaalinen, vaan siellä on hyvä olla laadukkaat hiilareita ainakin jonkun verran. Toki se ketoositason ja rasvan niin kuin energian hyväksikäytön aktivoituminen ja aktivoiminen on ollut tosi tärkeässä asemassa. Mä esimerkiksi huomaan, että jos mä syön tosi paljon rasvaa,
niin silloin se homma ei pelitä samalla lailla. Ja kaikki tämmöiset tekijät, kun me katsotaan vähän sitä genetiikkaa, niin saadaan paljon enemmän vipuvartta siihen, miten me voidaan rakentaa sitä omaa ruokavaliota. Ja sitten taas toisaalta, kun mitataan vaikka rasvahappotasoja, me tiedetään, että kuinka paljon me nyt itse asiassa kannattaisikin saada mitäkin rasvahappoja. Mä voisin tässä kohtaa summata vähän noihin makroravinteisiin liittyviä tekijöitä liittyen ruokavalioon, miten voisi kolesterolitasoja optimoida. Riippumatta siitä, mikä sun genetiikka on, niin tämmöisiä tiettyjä hyviä nyrkkisääntöjä. Eli me todettiin se tuossa aikaisemmin, että kolesteroliravinnosta ei suoraan nosta kolesterolitasoja. Mutta tietyt rasvat, niin niillä on vaikutus siihen, että ne nostaa tai laskee kolesterolia tai vaikka LDL:ää spesifisesti. Eli mitä pitkäketjuisempi toi hiiliketju siinä rasvassa on, eli esimerkiksi oliiviöljy tai tämmöiset niin kuin pitkäketjuiset rasvahapot, niin sitä vähemmän se niin kuin vaikuttaa sitten tohon kolesterolitasoon. Nyt sitten tyydyttyneistä rasvoista, niin erityisesti yristiinihappo, jota on esimerkiksi kookosöljyssä, niin se nostaa hieman veren kolesterolitasoja. Ja näistä niin kun ehkä isoin tekijä kuitenkin loppujen lopuksi on se, että nautit sä paljon hiilihydraatteja rasvojen kanssa. Se, että jos sä oot ketogeenisellä ruokavaliolla, missä sä oot vähentänyt hiilihydraattien käyttöä, niin alkuun kun sä aloitat tämän ruokavalion, niin sä voit nähdä, että sun kolesteroliarvot todennäköisesti nousee. Mutta sitten se normalisoituu, kun sitä on jatkettu jonkin aikaa ja tapahtuu tämä adaptaatio siihen ketogeeniseen ruokavalioon. Mutta sitten jos ottaa niin kun tavallaan hiilihydraatit mukaan, niin jos sulla on tosi paljon hiilihydraatteja rasvaa, mikä on tyypillinen vaikka tämmöisessä niin sanotussa länsimaisessa ruokavaliossa tai tämmöisessä tyypillisessä vaikka amerikkalaisessa ruokavaliossa, missä on vaikka paljon rasvaa ja paljon hiilihydraatteja samanaikaisesti, jos ajattelet vaikka ranskan perunoita, missä on perunan hiilihydraatteja, siinä on, se on uppopaistettu rasvassa, se on vielä hapettunut oikein kunnolla, huidottu valomiekoilla, niin se on niin kuin ehkä pahinta ikinä. Tai joku vaikka jäätelö, missä on rasvaa ja hiilihydraatteja. Oikeastaan tämmöisessä niin kuin täydellisessä tasapainossa. Transrasvaa, sokeria, glukoosia. Joku margariinipulla on ehkä sieltä niin kuin huonommasta päästä, jos me voisi miettiä näitä. Ja sokereista erityisesti fruktoosi on sellainen niin kuin hedelmäsokeri, niin kuin tosi paha. Niin nämä yhdessä heikentää kolesteroliarvoja kaikista tehokkaita ja myös altistaa metabolisille oireyhtymille. Mutta tässä on tietenkin yksilöllisiä eroja. Jos sä nautit myös kuituja, niin silläkin on suotuisa vaikutus kolesterolitasoihin. Mitä muuta sulla oli, tulee mieleen tällaisista niinku yleisistä nyrkkisäännöistä liittyen ravitsemukseen? Joo, no toi tyydyttynyt rasvahan on aina tapetilla, mutta siinäkin on erilaisia laatueroja, noiden tyydyttyneen rasvojen osalta, ja ne muutokset on aina yksilöllisiä ja hyvinkin vaihtelevia. Sä mainitsit tosiaan se hiiliketjun pituuden tuossa myös, ja steariinihappo esimerkiksi, jota on vaikkapa tummassa suklaassa, jonkun verran voissa lihassa, kananmunassa, on itse asiassa hyödyllinen. Se laskee hieman LDL-kolesterolia, ja se ei lisää valtimotukosriskiä. Eli tumma suklaa on äärimmäisen hyvä, vaikka siinä on sitä tyydyttynyttä rasvaa, eli steariinihappoa. Sitten on, jos miettii näitä rasvahappoja, niin tyydyttynyt rasva on tämmöinen palmitiinihappo. Sitä on aiemmin pidetty haitallisena sydänverenkiertoelimistölle, kun se on vähän nostanut LDL-kolesterolia, mutta se on itse asiassa havaittu virheelliseksi. Ja jos tyydyttyneitä rasvahappoja korvaa hiilihydraatilla, niin sen on havaittu itse asiassa lisäävän sydänverisuonitautiriskiä. Eli tämä, kun ihmiset on, että ne välttelee viimeiseen saakka tyydyttynyt rasvaa ja sitten otetaan paljon hiilareita, erilaisia snäkkejä, näitä vähärasvaisia tuotteita, itse asiassa aiheutetaan enemmän ongelmia. Ja tuossa liikunnasta aika paljon. Niin, tässä on liikunnasta paljon. Jos halutaan niin kuin saada aikaiseksi suotuisia muutoksia kolesterolitasoissa, niin liikunta lienee yksi tehokkaimpia lääkkeitä. Liikunta on lääke, liike on aina lääke. Ja tuossa jos miettii niin kuin liikkumista yleisesti, niin kaikista paras niin kuin ihan jo kehon toiminnalle ja silleen niin kuin kokonaisterveydelle on se, että liikkuu pitkin päivää, vähän niin kuin koko ajan. Ja tässä aina välillä, kun kamera ei muussa, niin mä nousen seisomaan ja saatan vähän heilua, koska istuminen ei ole hyväksi. Mutta me tiedetään, että monenlainen liikunta on hyödyllistä,
jos näitä niin kuin summaa, okei, ylipäänsä niin liikkuminen on aina hyvästä, ja sillä on aina suotuisia vaikutuksia sydänverensuonisairausriskin vähentämiseen. Jos miettii tätä perussuositusta, tämmöinen ripeä kävely, 2,5 tuntia viikossa, niin se vähentää sydänverensuonisairausriskiä ja päätetapahtumia 35%. Ja me tiedetään, että yleinen just tämä fyysinen aktiivisuus nostaa HDL-kolesterolitasoa ja laskee triglyceriditasoa, eli kummatkin sellaisia muutoksia, mitkä on tosi suotuisia. On niin kuin hyödyllistä harrastaa sekä tämmöistä matalan intensiteetin liikuntaa, peruskävelyä, se on aina hyödyllistä, mutta sitten myös tiedetään, että voimaharjoittelu erityisesti parantaa kolesterolitasoja, erityisesti laskee triglyceridiä, kokonaiskolesterolia ja sitten kokonaiskolesterolin HDL-suhdetta. Ja me on havaittu myös tämmöinen monilajiharjoittelu tai cross-training tai crossfit-tyyppinen harjoittelu laskee LDL-kolesterolitasoa. Ja jos mitä tulee aerobiseen harjoitteluun, niin se määrä näyttää olevan tärkeämpi kuin se intensiteetti tämmöisessä optimoinnissa. Eli jatkuva päivittäinen liikunta, se, että jos sä kävelet vaikka sanotaan, 30 minuuttia päivässä, niin sillä jo itsessään tulee täyteen toi suositus, 150 minuuttia, aika helposti. Täällä on muutama kysymys chatista, mitkä mun mielestä on hyvä poimia nyt tähän väliin. Poimitaan ihmeessä, joo. Joo, niin Tuomas kysyy, että jos on tehnyt laboratoriotulokset, eli TerveDx-testin, silloin laboratoriotulokset haltuun kurssi, mikä saa myös meiltä, niin mitä uutta se oppii tästä kolesterolioppaasta? Tässähän on jonkin verran sitä samaa asiaa, mutta miten tässä mennään syvemmälle? Tosi hyvä kysymys. Laboratoriokset haltuun kurssiin pohjautuu tämä materiaali. Tässä on muutamia uusia kuvia, mutta se, mitä tässä on täysin uutta, on tuo tulehdusta-osio. Eli tässä me käydään läpi sitä tulehdusprosessia, miten siihen vaikutetaan, ja sitten toisaalta myös sitä insuliiniherkkyyttä on avattu enemmän. Se on lähinnä sitten makukysymys, että haluaako tämmöisen kivan koostetun PDF:n, jossa on myös päivitetty tutkimusta tämän osalta, ja tätä on vähän kirjoitettu uusiksi, tätä on revideoitu, tämä on huomattavasti parempaa tekstiä, ja niin kuin vielä enemmän ajan tasalla. Toki makukysymys, tämä on se mun niin kuin vastaus tuohon. 12,90 toki hintana, niin siinä ei hirveästi voi mennä vikaan. Labrat maksaa vähän enemmän, mutta siinä saakin tosi paljon muutakin tietoa. Joo. Pia kysyy, että Oli puhui aiemmin siitä, ettei ole hyvä, jos nämä tasot laskevat nopeasti. Mitä haittavaikutuksia nopealla arveen laskusta voi tulla? Mitkä tasot? En osaa nyt ihan sanoa. Ilmeisesti HDL-triglysuhde, viitesuhde. Oli ainakin hänen aikaisempi kommentti. En ole ihan varma, puhuuko hän yleisesti niin kuin kolesteroliarvoista, että jos nyt vaikka ottaa statineja ja nopeasti lasketaan arvoja, niin... Joo, se varmasti viittaa siihen. Joo, eli se oli se. Ja siis normaalistihan kolesteroliarvot ei ne muutu niin kuin hirveän rajusti, ellei sitten tosi isoja ruokavaliomuutoksia, jolloin ne toki muuttuu, mutta just tämmöiset nopeat laskut yleensä liittyy aina lääkitykseen. Niin aina hyvä ottaa sitä huomioon, että varsinkin jos alkaa tulee erilaisia ongelmia terveydellisesti, että onko se ollut niin kuin hyödyllinen se lasku. Eli on aina niin kuin summattava just se riski, se hyöty-riskisuhde tai hyöty-haittasuhde, että miten hyötyä tässä saa verus, miten ne haitat on. Eli tämä oli lähinnä se, mihin mä oon niin kuin viitannut. Ja edelleen tosiaan lääkityksiä ei ota kantaa, ne on aina yksilöllisiä, ne on aina sen henkilön ja niin kuin hoitavan lääkärin välisiä asioita. Että me halutaan vaan valistaa ja tuoda ajankohtaista tietoa tästä aiheesta. Täällähän on tosi paljon kysymyksiä. Haluatko olla ikään kuin moderaattori tämän osalta? Voin tuosta kysyä pari lisää kyssäriä. Niin Joo. Ehkä yksilöllisiä arvoihin ei tässä lähdetä kommentoimaan, koska se ei niin kuin kuulu mun mielestä tähän. Joo, jos haluan kuulla kommentteja omista arvoista, niin kannattaa ladata toi Health DX-sovellus ja syöttää ne arvot. Siitä saa aika hyvän kuvan. Se on kaikista helpoin tapa. Joo, ja sitten jos on vielä lisää kysymyksiä, niin Olli toki niin kun Ollilta saa tämmöisen hyvinvointitarkastuksen näiden labrojen yhteydessä tai erikseen sitten, jossa tosin ei oteta mitään kantaa lääkityksiin. Joo.
Tämä on myös semmoinen, mä oon sanonut tästä oppaasta, että tota niin, kun täällä ihmiset kysyy näitä, Sanna esimerkiksi kysyy, kun lääkärit yrittää statiineja, niin ihan hyvin voi niin kuin näyttää tätä opasta sille lääkärille. Toki tässä on se, että tämä ei saisi niin kuin tulosta ja antaa tuosta noin vaan liikkeelle, kun tämä on myös liiketoimintaa, mutta mun mielestä tätä voi niin kuin näyttää, että hei, tällainen on olemassa, että jos sua kiinnostaa niin kuin valistaa itseäsi, niin tota, tässä on tosi hyvää tiivistettyä tietoa. Et mä ymmärrän sen, että jos lääkäri tyrkyttää statiineen, kun kokonaiskolesteroli on 9,5, ja tuollaisessa tilanteessa on aina syytä arvioida se, että onko mahdollisesti familiaalista hyperkolesterolemia, ja se pystytään taas mittaamaan tietyillä geenitesteillä, jota niin kuin ihan peruslääkärit testaa. Eli nämä on sellaisia tilanteita, että siinä on otettava huomioon niin kuin monta asiaa, ja familiaalista hyperkolesterolemia on esimerkiksi on käyty läpi tuossa oppaassa myös tarkasti. Täällä on kyssäri, mikä liittyy noihin labrojen tekemiseen, vaikka kotitesti, että pitääkö jättää lisäravinteet, vitamiinit, hivenaineet, eli vaikuttaako nämä merkittävästi kolesteroliarvoihin, jos niitä nyt on vetänyt vaikka edellistä pari päivää? Ei vaikuta. Että ainoa, mikä vaikuttaa, on se, että kuinka kauan olet paastonnut. Eli siinä kannattaa olla aika niin kuin tarkka se aika. Että se 12 tuntia on hyvä, 10, 11, 12 tuntia, mutta sitten jos se on niin kuin itse asiassa pidempi, niin tutkimuksessa on havaittu, että jos paasto on vaikka 14 tuntia, niin silloin itse asiassa hetkellisesti ne lipidiarvot nousee, kunnes ne sitten taas laskee, kun paasto pitenee 16-20 tuntia. Eli tämä on myös mielenkiintoista, että se, että sä mittaat kerran jonkun kolesterolitason ja teet siitä tosi paljon johtopäätöksiä, voi olla ongelmallinen, koska ne saattaa just tämän paaston mukaan vaihdella. Voi olla tosi paljon niin kuin päiväkohtaista vaihtelua. Ja sitten vaikuttaa myös oleellisesti se, mitä sä oot syönyt illalla. Et jos siellä on paljon lipidejä kierrossa, sä oot syönyt tosi paljon rasvaa, mitä sä et ehkä muuten oot tehnyt, niin se vaikuttaa myös siihen. Eli kaikki tämmöiset tekijät. Eli se, että sä teet johtopäätöksen vaan yhden mittauksen perusteella, on aina, saattaa olla ongelmallista. All right. Oliko vielä jotain, mitä haluaisit nostaa? Täällä oli joku kysymys vihermehusta vesipaastosta, miten vaikuttaa kolesteroliarvoihin. Kuinka nopeasti näitä voi edes tiputtaa tällaisilla toimenpiteillä? Tosi yksilöllisesti. Et totta kai tämä niinku elää. Et se, että jos me haluttaisiin saada oikeasti sellaista, niinku, mitä mä nyt sanoisin sen, luotettavaa dataa, jos sulla on useita datapisteitä, niin näitä kolesteroliarvoja itse asiassa pitäisi mitata noin 100 kertaa. Kuka tekee, niin ei kukaan, mutta tämä on vaan se niin kuin fakta. Ja sama homma esimerkiksi kilpirauhasarvojen osalta. Eli nämä on aina niin kuin snapshotteja siitä hetkellisestä tilanteesta. Toki se kertoo sen hetkellisen tilanteen, vähän sama kuin paastosokeri kertoo sen hetkellisen tilanteen, mutta siihenkin voi vaikuttaa just se aika, paastoaika, mitä sä oot tehnyt siinä muuten. Mutta toisaalta tämä on parempi kuin ei mitään, kunnes meillä tulee sellaisia mittareita, jotka mittaa jatkuvasti. All right. Meillä on tässä vielä puoli tuntia aikaa. Mennäänkö eteenpäin triglyceridien ja HDL:n suhteen? Joo, HDL ollaan tuossa jo käytykin, mutta triglycerit on kyllä tosi mielenkiintoinen aihe. Ja tähän vielä haluan sanoa Päiville, että mistä saisi oman geeniraakadataan analyysejä? TMFit. Joo. Found my fitness. Toi Rhonda Patrickin. Sä voit laittaa vaikka sinne. Kartoitukset. Sinne googlailla. Sitten jos haluat tosi niin kuin spesifiä kamaa, mistä pitää itse alkaa niin kuin kaivaa juttuja esiin, niin sitten Promethea se. Tuossa muutama. Eli jos on tehnyt joku 23andMe:n tai jonkun laajemman geenikartoituksen ja haluaa lisää tietoa niistä. Joo. Omista geeneistä. Kyllä noita löytyy. Et jos tuon AthGene Premium-testin tekee, niin itse sen raakadatan saa itselleen myös. Sitä voi sitten käyttää mihin haluaa. Triglyceridit. Mikä ihme on triglyceridit? Mä voisin näyttää tuosta tuon kuvan. Eli tuossa on triglyceridin molekyyli. Koostuu kolmesta rasvahappoketjusta ja sitten glycerolista, joka on siinä niinku runkona. Ja se on tosi tärkeä energialähde. Eli kun me ollaan paastotilassa, niin triglyceridejä pilkotaan ja hajotetaan energiaksi.
ja toisaalta niitä voidaan varastoida rasvakudokseen. Ja niitä on aina sen takia verenkierros jonkun verran, jotta ne toimii polttoaineena. Ja esimerkiksi urheilissa niin triglyceridejä valjastetaan erityisesti aerobisessa liikunnassa energialähteeksi. Mutta me tiedetään myös, että triglyceritasot, kun on korkeat, niin ne on myös itsenäinen muuttuja, itsenäinen tekijä, ja liittyy kooneeseen sydänverisuonisairausriskiin, valtimokuvettumatautiriskiin, aivohalvausriskiin ja sydänkohtausriskiin. Ja tämä on yksi mun mielestä tärkeimmistä markkereista, mihin kannattaa kiinnittää huomiota ja mihin kannattaa keskittyä erityisesti, jotta sitä triglyceritasoa saa laskettua. Aina siis syöminen aina nostaa sitä määrää veressä, kunnes sit sitä varastoidaan. Ja jos voi miettiä tämä asia niin, että jos sä syöt koko ajan, niin silloin sun triglyceritaso on koko ajan pikkasen korkealla. Ja se on myös luonnollista, että silloin esimerkiksi painonpurotus on vaikeampaa, insuliiniherkkyys yleensä heikkenee, verensokerisäätely heikkenee. Eli siinäkin mielessä semmoinen jatkuva puputtaminen, jatkuvana syönti on oikeastaan monessakin suhteessa haitallista. Ja voisi melkein sanoa, että on yksi semmoista tekijöistä jo, joka niin kuin altistaa sydänverisuonisairauksille, jatkuva syöminen. Yleisesti noin triglyceridit, kun on matalia, niin ne on, pidetään hyvänä juttuna. Joitakin geneettisiä tapauksia voi olla, kilpirasvan liikatoiminta esimerkiksi saattaa laskea sen liiankin alas ja imeytymishäiriöt. Tässä on syitä erityisesti, anteeksi, tekijöitä, joilla me voidaan laskea sitä. Mä en ehkä ihan kaikkia näitä lue, että voitte sitten lukea tuolta oppaasta nämä läpi. Mutta yksi merkittävimmistä tekijöistä, millä triglyceriditasoa saadaan alas, on se, että lasketaan hiilihydraattien määrää ruokavaliossa. Erityisesti sokeria. Ja se on yksittäinen ehkä tärkein tekijä. Mutta sitten on paljon myös muita. Esimerkiksi oliiviöljy, eli me lisätään kertatyydyttyneitä rasvoja, ehkä korvataan muita rasvahappoja sillä. Tiedetään, että ketogeeninen ruokavalio laskee hyvinkin tehokkaasti triglyceriditasoja. Me ollaan julkaistu tietysti oma ketoosiopas, eli mä voin tässä välissä nyt mainita lähinnä tuosta ketoosioppaasta, kun tämä ketoosikin on. Ai niin, mä oon väärässä. Tässä välissä mä sanon vielä kalaöljystä, eli kalaöljyllä voi niin kuin nopeastikin tiputtaa triglyceridiarvoja, jos ottaa vähän isompia annoksia. Ei suositella pitkäaikaiseen käyttöön, mutta jos haluaa nopeasti tiputtaa niitä, niin vaikka useampi gramma päivässä. Niin... Joo, 3,4 grammaa on itse asiassa semmoinen terapeuttinen annos, mikä noissa laajoissa tutkimuksissa on havaittu. Eli ihan kunnon määrästä siis kalaöljyä, eli omega-3-rasvahappoja. Tosiaan ketosioppaasta mä luulen, että aika monella tämä varmaan on jo, mutta sen saa ladattu edelleen ilmaiseksi, jos tämä keto kiinnostaa, mitä nyt kannattaisi syödä, sopiko se mulle. Ja näin korkealle triglyceridin hoitamiseen joko vähän hiilihydraattinen tai ketogeeninen ruokavalio on usein tosi hyvä asia. Muita tekijöitä, mitä voidaan vielä tuosta käydä läpi, niin koska tuo triglycerid on yksi tärkeimmistä seikoista, niin katsotaan taas tuonne takas. Liikunta edelleen on siellä hyvinkin tärkeässä roolissa, mutta tiedetään myös, että just tämä peruspäivittäisaktiviteetti, mutta erityisesti HIIT, eli High Intensity Interval Training, eli korkean intensiteetin intervalliharjoittelu, niin sillä on merkittäviä triglyceridia laskevia vaikutuksia. Ja perjantai-bisset, alkot, jos puolitat vaikka alkoholin saannin, niin se on ihan varma, että triglyceriditaso laskee. Ja painon pudotus. Mutta nämä menee oikeastaan kaikki vähän niin kuin käsi kädessä. Että tässä, jos te muodostatte tämmöistä yhteiskuvaa tästä koko hommasta, niin kaikki tiivistyy siihen, että me syödään tulehdusta alentavaa ruokavalioa, jossa se hapetusstressi on minimoitu ja me hallitaan insuliini- ja verensokeritasoa, liikutaan sopivasti ja välillä sprintataan ja tehdään spurtteja, niin tällä päästään ihan kaikkien näiden markkereiden osalta tosi hyvä tulokseen, ihan kaikkien päätetapahtumien osalta tosi hyviin tuloksiin. Ja sitten voidaan strategisesti implementoida erilaisia juttuja,
lisäravinteiden osalta, vaikkapa kaleöljy, alfa-lipoinen happo, kurkuma, inkivääri ynnä muuta. Eli toisin sanoen, niin nyt jouluna kannattaa yleensä juoda paljon alkoholia uutena vuotena ja sitten polttaa röökiä aina kun ehtii. Juuri näin. Ja sitten tehdään uuden vuoden lupaus, että nyt tämä loppuu. Ja ostetaan kuntosalikortti, paitsi että mä en tiedä. Tehdään näin joka vuosi. Mitä? Ja toimia näin joka vuosi. Joo. Sehän on joo. Pysyvät muutokset on yleensä niin kuin kaikista paras keino pysyviin tuloksiin. Mä katson tuota aikaa ja mä pohdin sitä verensokerin säätelyä, koska Joo. Se on ehkä yksi keskeisimpiä tekijöitä, jos haluaa sitten niin kuin vähentää riskiä sepelvaltimotautia ja näin poispäin. Ihan ylipäätänsä huolehtii siitä, niin kuin, ettei tule mitään metabolisia oireyhtymiä. Kyllä, voidaan mennä siihen. Voin tästä näyttää, kun insuliinista nyt aina puhutaan paljon, niin miksi se insuliiniherkkyys on niin tärkeä asia, niin se liittyy oleellisesti herkkyyteen sekä maksassa että lihaksissa. Yleensä ensin alkaa se lihasten insuliiniherkkyys heikentymään. Kun on normaali insuliiniherkkyys, niin silloin tämä maksan muuntaminen, muuttaa glukoosia rasvaksi, niin se on itse asiassa aika matala. Ja silloin tuotetaan myös hyvin vähän tätä VLDL, eli very low density lipoproteiini, joka on myös tämmöinen riskitekijä LDLn ohella, ehkä enemmän VLDL kuin LDL. Mutta sitten kun alkaa tulee insuliiniresistenssiä, niin silloin tuo lihasten vastaanottokyky heikkenee, ja sitten me nähdään, että esimerkiksi tuo VLDL-tuotanto nousee, ja rasvappojen käyttö energiaksi heikkenee, ja sitten lopulta tyypin 2 diabeteksi sekä maksan että lihasten insuliiniherkkyys on mennyt, ja silloin ollaan ongelmissa. Jos miettii tätä verensokerin niin kuin säätelyä, niin me ollaan sitä avattu hyvinkin tarkasti Biokkarin käsikirjassa. Yksinkertaisemmillaan insuliinglukagoni on vastavaikuttajia, jotka sitten säätelee sen mukaan, että paljon verenkierrossa on sitä glukoosia. Ja siihen toki vaikuttaa useat muutkin hormonit, mutta sitä voi lukea tarkemmin Biokkarin käsikirjasta, mutta tämä on se yksinkertaistettu kuva. Me tiedetään, että matala hiilihydraattinen ketogeeninen ruokavalio, se on huomattavasti tehokkaampi painonpudotuksessa kuin muut saman verran energiaa sisältävät ruokavaliot. Ja ylipaino liittyy aina lisääntyneeseen riskiin sydänverisuonisairauksille, diabetekselle, metaboliselle oireyhtymälle ja moniin muille sairauksiin. Niin sen takia ei tätä turhaa jauheta tätä vähähiilihydraattista ja jopa ketogeenistä ruokavalioa, erityisesti tilanteessa, jossa ihminen on sellainen, että siellä on ylipainoa, arvot on vähän niin sanotusti päin prinkkalaa, niin se on äärimmäisen tehokas juuri siihen hetkeen. Se ei välttämättä pitkäaikassa niin kuin käytössä ole tarpeellista, että sitten voi enemmän mennä sinne vaikka välimeriselle ruokavalioon, mutta jos tilanne on se, että se elimistö on jo hyvin insuliiniresistenssi, siellä on leptiinisäätely, häiriöitä, joka liittyy tähän niin kuin ruokahalujen nälän säätelyyn, ja elimistön aineenvaihdot ei toimi tehokkaasti, niin silloin me tiedetään, että tämä on hyvä ratkaisu. Ja se, mitä käytännössä tapahtuu, että monihan lopettaa tämmöisen ruokavaliokokeilun liian nopeasti, eli kun sitä adaptaatiota siihen, että sitä rasvaa käytetään tehokkaasti energiaksi, niin ei heitä tapahtua. Jo parissa kuukaudessa se adaptaatio pitäisi olla aika hyvällä mallillaan, ja mitä pidempään sitä jatkaa, niin sitä paremmin se adaptaatio siihen uuden tyyppiseen ruokavalioon toimii, eli kun me ollaan totuttu aluksi käyttämään maasta glukoosia, niin itse asiassa se vie vähän aikaa, että kaikki ne entsyymit ja solut oppii käyttämään sitä rasvaa vähän tehokkaammin. Tähän nopea kommentti väliin. Käytännössä, jos on seurannut mediaa, niin siellä on, että kokeilin ketogeenistä ruokavaliota, ei toiminut. Niin, niissä on usein tilanne, missä ihminen on kokeillut sitä just jonkun viikon tai 2 viikkoa, ja käytännössä tuli huono olo ja sitten lopetti sen. Ja, tai sitten, jos miettii vaikka kolesteroliarvoja, niin se nousuhan näkyy just lyhyellä tähtäimellä, jos olet sitä vetänyt muutaman viikon. Niin. Mä en tiedä, onko sinulla niitä Virtaheltin muuten tuloksia? Mitä ne on? Oli just seuraava slaidi. Eli vielä just tästä adaptaatiosta, eli se adaptaation pitää tapahtua. Eetu, slaidi.
Noin. Oli ääni hävis multa. Jahas. Loppuikohan patteri? Mä en kuule Olli enää, mutta no joo, jos puhutaan nyt, Olli hyppää kuvioihin heti, kun mitäs nyt? Nyt toimii. Tämä oli mennyt muteelle mun taskussa, pahoittelut. No. Eli tässä voidaan niin päätellä myös se, että jos me mitataan kolesteroliarvoa silloin, kun me tehdään tätä muutosta, tätä adaptaatiota, niin se on ihan luonnollista, kun sitä rasvaa kuljetetaan siellä enemmän, niin silloin se LDL- ja kokonaiskolesterolitaso nousee. Kunnes sitten se adaptaatio on tapahtunut hyvin, ja se on yleensä noin pari kuukautta tai vähän enemmän, ja sen jälkeen ne tasot laskee normaaliksi tai jopa alemmaksi. Eli tämä on se, mitä tapahtuu. Ja Virta Health on julkaissut tästä useitakin tutkimuksia, tämä on 2019 tutkimus, ja ne on katsonut, miten tämän tyyppinen ruokavalio vaikuttaa erilaisiin riskitekijöihin ja ylipäänsä tyypin 2 diabetikoiden hoitamisessa pelkällä ketogeenisellä vähän hiilihydraattisella ruokavaliolla. Me nähdään tuosta, että esimerkiksi hiljainen tulehdustaso laskee merkittävästi, 35%, ja HDL-kolesterolitaso nousee, maksan niin kuin rasvottuminen laskee huomattavasti, insuliiniherkkyys paranee huomattavasti, metabolisen syndrooman riski laskee merkittävästi, triglyceridit laskee merkittävästi, paino putoaa merkittävästi, verrattuna tämmöiseen tyypilliseen hoitoon, mitä saadaan. Ja tuossa tosiaan todettiin, että tämä on hyvin tehokas 2 vuoden seurannassa diabetikoiden hoidossa. Ja kaikki muutokset, mitä tässä myös on, triglyceridit, HDL, tulehdustila, verisokeritaso, on myös sellaisia tekijöitä, joilla vähennetään sydänverisuonisairausriskiä. Eli aika huimia, tämä on ihan käsittämätöntä tulosta. Mä odotan, mä en ole itse asiassa katsonut nyt hetkeen, että onko niillä jotain follow-up-tutkimuksia, mutta se on aika todennäköistä, että sieltä tulee paljonkin tutkimusta, kun tuo projekti etenee. Ja ne on ottanut ihan tehtäväkseen sen, että hei, tällä tämä homma hoidetaan kuntoon. Ja that's what they do. Otetaan muutama, sopiksi jos otetaan mittaamisesta tähän väliin. Joo. Niin käytännössä ne geenitestit on hyvä siihen, että sä selvität sun riskitekijöitä. Pystyt vähän optimoimaan ruokavaliota ja sitä palettia sen mukaan, että mitkä voisivat olla geneettiset tekijät. Tuolla oli kysymys siitä, että lääkärin kanssa on jutellut ja sitten sanoi, että ymmärrän rivien välistä, että on todettu vähän niin kuin jopa turhaksi. Nyt näyttää kreisiltä. Mä menin fraktaalle. Geenitestit, niin toi familiaarinen hyperkolesteroli, mikä sana? Kolesteroli. FO, niin siihen liittyy tähän kolesteroliasiaan paljon muitakin asioita, esimerkiksi APOE-geenit ja näin poispäin. Et kyllä ne geenitestit kannattaa tehdä, sieltä saa vähän suuntaa. APOE, APOA1, APOB, siis siellä on vaikka mitä. APO-insertio letter here. Siellä on yksi geeni. Mutta sen lisäksi niin kannattaa tehdä ne labratestit tietysti, koska sehän kertoo sitten oikeasti, mitä tapahtuu. Ja, kyllä. Ja siinä kannattaa ottaa vähän laajemmat testit kuin se, että katsoisi pelkästään kokonaiskolesteroli. Eli se LDL, HDL, triglyceridit on ainakin minimisetti. Kyllä ne aina tulee, siis siinä lipidit, ne tulee aina siis automaattisesti, että ei sitä pelkkää kokonaiskolesterolia edes tule, mutta siihen olisi hyvä katsoa oheen, jos saa sitä hapettunut LDL, aivan loistava olisi, ja sitten lipoproteiini A on myös tämmöinen itsenäinen markkeri, mitä me ollaan kanssa käsitelty tuossa oppaassa. Ja sitten se HSCRP, eli matalasteista tulehdusta mittaava markkeri, niin se jää aika usein mittaamatta esimerkiksi, jos perustottaa terveysasemalla käy mittaamassa, niin kannattaa myös se ottaa siihen mukaan. Ja sitten, jos mennään elintapojen mittaamiseen, niin sit siinä kohtaa päästäänkin tavallaan tähän ketogeniseen puoleen ja verensokeriasioihin. Ja verensokerin suhteen, niin itse olen käyttänyt toki niitä sormenpäästä otettavia tippa-analyysejä. Tällä hetkellä mä käytän tällaista ketomojo, niin kuin mittari, joka mittaa myös ketoaineet yhdellä laitteella ja sen veren glukoosin. Ja tämä on aika jepa ollut sillä lailla. How's your mojo, baby? Mojo is good, baby. Jos haluaa reaaliajassa seurata
Eli sillä, että sinut otetaan se verensokeri pitkin päivää, jolloin sä ymmärrät, miten eri ruoka-aineet käyttäytyy, niin siihen on mun mielestä sellainen suomalainen uusi palvelu tuossa kuin Veri. Joo, voi laittaa tuosta, mulla on tästä auki. Auki tämä mun dekissä, eli jatkuva verensokerin mittauslaite, se on Veri-appi 6 sekunnin välein, eli siinä tulee tuohon tosiaan käsivarteen tuollainen mittari. Tämä on ihan tyypillinen, mitä käytetään näissä vaikkapa Abbottin Freestyle Libressä tai Dexcom 6 tai vastaavissa, ja se mittaa 14 päivää, ja sitten sulla on se pääsy siihen verisovellukseen, sä näet käytännössä tuosta koko ajan, miten sun verisokeritaso niin kun laskee. Tämä on itse asiassa semmoinen, mitä mä oon odottanut aika pitkään. Mä tein sen oman testin silloin pari vuotta sitten just tällä laitteella, mutta ei silloin ollut tällaista käytössä. Diabetikoilla on ollut myös Abbottin freestyle, sellainen, mitä ne on käyttänyt, mutta tämä on käyttäystävällisempi, kun siinä on mobiiliappi ja näin pois. Just näin, mutta se perustuu ihan sama teknologia, eli se on täsmälleen sama Freestyle Libre-teknologia. Mutta nyt se on onneksi vapautunut myös ei-diabeetikoiden käyttöön. Mä oon itse käyttänyt myös sitten näitä niin kuin sormen päästä otettavia verinäytteitä, niin tällaista kuin CardioCheck. CardioCheck, siinä tulee tällaisia niin kuin, tämmöinen lipidipaneeli, ja täällä pystyy nopeasti tsekkaamaan käytännössä HDL, LDL, triglyceridit, kokonaiskolesterolin. Ja tämä on kohtuu hintava laite, mutta olen huomannut, että jos haluaa vain nopeasti seurata tätä juttua vaikka kuukauden välein eikä käydä koko ajan labrassa, niin toi on ihan kohtuu toimiva setti. Mutta ehkä kaikista nopein ja helpoin ja edullisin ja kustannustehokkain tapa sitten siinä korjaamisen yhteydessä, jos paastoo tai harrastaa vaikka ketogenista ruokavalioa, niin on sitten mitata ketoaineita. Sulla oli ilmeisesti joku laite. Joo, mulla on Ace Track. Voidaan vilauttaa tuosta sivustoa. Eli tämä on tämmöinen kätevä laite. Mulla itse on se tässä, voin kohta demonstroida se. Ja appi on äärimmäisen hyvä. Ja siinä saa niin kuin tosi helposti seurattua, miten se oma ketositaso menee. Eli tämä mittaa asetonia hengityksestä. Toki siinä on myös semmoisia tekijöitä, että siinä on tietyt hetket, jolloin sitten kannattaa niin kuin mitata. Esimerkiksi heti syömisen jälkeen ei kannata, ja siihen alkoholi sotkee sitä, mentoli sotkee sitä. Mutta on kaikki kerrottu tuolla. Mä voin toki puhaltaa tässä, jos katsoo tätä kameran, eli siinä menee tuommoinen SingStar-näköinen homma. Ja mä puhalan tähän tietyn määrän. Näin. Onko Olli ketoosissa? Ja nähdään. Sitten se kalkuloi. Tuossa äsken sun mittasin, niin näytti 7, eli semmoinen sopiva ketoosi. Taso korkeampi Meronin tai syvempi joo, psykoosi. Mitoosi. Meijoosi. Nyt näyttää 4. Tässä on myös se että silloin kun ne ketoaineet alkaa mennä sinne enemmän käyttöön energiaksi, niin silloin toi usein myös laskee. Eli tässä on tiettyjä tekijöitä, mutta on hyvä, varsinkin kun aloittaa ketogeenistä ruokavalioon, niin seurata sitä muutosta. Et se on myös mielenkiintoista tässä, kun mä tein tämän. Mä käytin silloin ketoniksmittaria, mutta tämä on mun mielestä huomattavasti näppärämpi ja aika paljon stylempi myös. Kiva käyttää. Niin asetonitaso nousi tosi nopeasti. Sitten mä huomasin, että siellä tapahtuu ketoadaptaatio, sitten ne rupesi laskemaan. Eli se niin sanottu spillover ketoaineiden osalta pienen huomattavasti, ja se tehokkuus sen osalta, että mä käytän rasvaa energiaksi, ketoaineet energiaksi nousi. Eli tämä on tosi mielenkiintoinen, mutta se on ihan kiva tapa seurata. Toki golden standardi on tämä beta-hydroksybutyraatin mittaaminen, eli tuommoinen sormenpääverimittaustesti, mutta se aina vaatii sen, että pitää pistää reijän sormeen. Joo. Meillä on myös ketoniksi tuolla kaupassa, ja se on toinen vaihtoehto tälle, mutta tuo A-Strack on nyt ollut toistaiseksi ehkä jopa käyttäjäystävällisesti. Mun mielestä on. Mulla on kummatkin, ja Ketonix on tämä old school-laite, jossa näyttää tuommoiselta.
siihen se puhallusohjeet ei ole mun mielestä yhtä simppeliä. Tuo on tosi helppo noudattaa, kun katsoo vaan tuosta appista, hei, että puhallan näin kovaa, ja sitten se on just se optimaalinen taso, mitä sä puhallat. Mutta tämä toimii ihan yhtä hyvin. Hintaluokka on aika sama. Tuossa on kysymys, että mikä on ketoosin viitearvot, niin käytännössä kannattaa mitata tuo verensokeri, glukoosi ja sitten ketoaineet yhdessä. Esimerkiksi just tämä Ketomojo antaa sen, täällä pystyy mittaa sen verensokeri ja keto-homman yhtäaikaisesti, antaa tämän GKI-indeksin. Ja GKI-indeksi on käytännössä tällainen niin kuin suhdeluku verensokerin ja ketoositilan välillä, jossa käytännössä niin, pystyy vähän arvioimaan sitä, että onko niin sanotussa terapeuttisessa ketoosissa, jolloin aletaan näkemään niitä hyötyjä, mitä tulee vaikka, jos katsoo sitä virtaheltin niitä lopputulemia, niin nehän vie ihmisen käytännössä tällaiseen terapeuttiseen ketoosiin, vaan oletko vaan lievässä ketoositilassa? Joo, tuosta voi kuvan näyttää, että tuossa on noin Finn ja Wolekin legendaariset ketovyöhykkeet, jotka on määritetty just tuon veren beta-hydroksibutyraatin osalta, eli siinä on toi lievä ketoosi 0,2-0,5, sitten ravitsemuksellinen ketoosi 0,5-0,3, ja sitten liikuntahan nostaa ja syventää ketoositilaa hetkellisesti sen jälkeen, ja näin, että et siinä on toi optimaalinen ketoosivyöhyke. Et mä oon itse käytännössä jatkuvasti joko lievässä tai sitten tuommoisessa ravitsemuksellisessa ketoosissa vähän vaihtelee, ja sillä pystyy aika hyvin säätelemään, että paljon syö hiilihydraatteja, ja sitten toisaalta, että jos liikkuu enemmän, niin silloin sitä kapasiteettia, mitä pystyy varastoimaan hiilihydraatteja ja glykogeeniin, niin on itse asiassa yllättävänkin suuri. Mutta on semmoinen, että tämä ketoosi on enemmänkin niin kuin sit tämmöinen vipuvarsi, varsinkin tilanteessa, jossa ei ole sitten terveydellisiä ongelmia. Sitten eri asia on just se, että se terapeuttinen hoito on esimerkiksi vaikka VirtaHealth-projektissa just se niin kuin tekijä, millä se elimistö saadaan palautettua sellaisen tilaan, että se ei olekaan enää sairas. Joo, metabolinen joustavuus on sellainen termi, mikä liittyy siihen, että sun elimistö oppii käyttää tehokkaasti sekä rasvoja että hiilihydraatteja energialähteenä, pystyy vaihtamaan tehokkaasti niiden välillä. Ja siihen ei riitä se, että sä oot satunnaisesti vaan pätkäpaastolla tai silloin tällöin jätät hiilarit pois ja oot ketoosissa, vaan sun pitää käydä läpi tällainen adaptaatiovaihe, joka kestää just niin kuin useita päiviä, jopa viikkoja, jolloin saadaan oikeasti kunnolla tyhjennettyä ne niin kuin varastot. Joo, eli se on just se adaptaatio. Mulla on tässä hyvä slaidi. Tässä on tämmöinen ketogenic ratio determines the metabolic effects of macronutrients and prevents interpretive bias. Eli se ketoosin täytyy aktivoitua, jotta korkearasvainen ruokavalio on elimistölle hyödyllistä. Eli se, ne voidaan vielä kerrata, että ongelmia tulee silloin, kun sä lisäät merkittävästi rasvan määrää ruokavaliossa, mutta sä et vastaavasti laske hiilihydraattien määrää. Että se, mitä siinä tapahtuu, on, että yleensä energiamäärä entikin nousee, mutta silloin toi niin kuin mekanismi ei rupea pelittämään. Eli silloin, kun rasvan määrää nostetaan, niin aina täytyy laskea hiilihydraattien määrää. Se on vähän niin kuin semmoinen vaaka. Käytännössä niin se, että sä rupeat juomaan rasvakahvia ja sitten heti perään vielä muunkin, niin se ei ole edistävä teko. Ei ole hyödyllinen homma. Jos sä juot sitä rasvakahvia, niin älä sekoita hiilihydraatteja sen kanssa. Ei kannata syödä mitään mun mielestä sen kanssa. Et monihan on sitten, että okei, että ruvetaan vetää ketoosia, sitten vedetään 5 kananmunaa, pekonia, vähän vielä lisärasvaa, sitten rasvakahvi. Niin siinä on jo niin kuin 1500 kilokaloria helposti ja hillitön määrä rasvaa, joka niin kuin hetkellisesti nautettuna ei sitä käytetä energiaksi, se varastoituu ihan rasvaksi. Ja se voi aiheuttaa kolesterolitason nousua ja paljon muita ongelmia. Eli kaikki kannattaa tehdä tosi viisaasti. Ja meidän ketoosiopas summaa tätä tosi hyvin, ja myös tämä kolesteroliopas auttaa niin kuin ymmärtää, että mitä mun oikeasti kannattaa tehdä. Tuossa Nikolas kysyy tuosta verimittarista, niin siinä tulee toi niin kun anturi mukana, ja niitä antureita saa lisää, mutta ne on tosiaan kertakäyttöisiä. Kertakäyttöisyys tarkoittaa, että se on 2 viikkoa, ja sen jälkeen se pitää korvata uudella anturilla. Niin ne anturit on toki arvokkaita, mutta sillä saa aika hyvän kuvan siitä, eli
Jos tuollaisen testin tekee, niin kannattaa tehdä se niin, että et tekee erilaisia eksperimenttejä. Eli sä oikeasti kokeilet, miten eri ruoka-aineet vaikuttaa ja viet päiväkirjaa, mitä syönyt. Eli se, että sä vaan mittaat, niin se on nice. Mutta vie päiväkirjaa samalla, mitä sä oot syönyt. Söit sä pastan, söit sä riisiä, söit sä pelkän rasvakahvin. Eli tee erilaisia päiviä. Kokeile pätkäpaastoa. Käy saunassa. Kun sä testaat näitä, niin sä näet. Hei. Olli oli kaikkea kiinnostavaa. Tässä pakko tarttua tähän slideen. Voin taas, mulla on tähän niin loistavia juttuja. Ennen kuin menen siihen, niin mä haluan vaan mainita, että kun monille tulee verensokerin niin kuin heittelyitä ja tulee semmoinen, tiedätkö, kun on, no kyllä ihmiset tietää, miltä se tuntuu, kun verensokeri laskee nopeasti, eli niin sanottu hypoglykemian kohtaus, niin alkaa vähän tärisyttää ja oikein pystyy ajattelemaan kirkkaasti. Ainoa mitä niin kuin miettii, on se, että mistä mä saan hiilareita tai energiaa tai sokeria. Niin ravitsemuksellisessa ketoositilassa nämä hypoglykemian kohtausriskit ja itse asiassa ylipäänsä ne kohtaukset käytännössä menee nollaan. Eli tyypillinen muutos on verensokerin tasojen stabiloituminen. Tässä on vähän sitten, että miten niin kuin verensokeritasojen vaihteluita yleisesti kuvataan. Diabetikoilla se on ihan tota päin prinkkalaa luontaisesti, kun se on niin kuin jo sairaus, mutta sitten myös tämä tyypillinen suositus, miten verensokeritasot voisi vaihdella, niin se on mun mielestä myös ihan liian korkea, tai itse asiassa meidän käsikirjasta otettu kuva. Et optimaalinen olisi itse asiassa hyvinkin maltillinen verensokeritasojen vaihtelu, vaan niin kuin pientä piikkiä siinä syömisen jälkeen tai vaikka saunomisen jälkeen. Ja mä tosiaan pidin 2 vuotta sitten tätä Freestyle Libreä, ja tuossa esimerkiksi mitä mun yöllä oli, se oli hyvinkin matala se verensokeritaso, mutta se pysyi tosi stabiilina, eli se ketoositila käytännössä pitää sen, että ei yölläkään tuu mitään verensokeritason laskua. Ja tässä on mun data 2 viikon ajalta, keskimäärin glukoositaso 4,8, toki se voi olla plus miinus jotain, jos miettii mittaustarkkuutta, mutta se toi mediaani on tuossa se kaikista tärkein, eli niin kuin näette, siellä ei ole käytännössä juurikaan esimerkiksi edes yli 6 meneviä tuloksia. Että tässä on muutamia yksittäisiä tuloksia, ja tuolla esimerkiksi on niin kuin kello 18 kohdalla, niin mä muistan, me oltiin Optimize Day workshopissa, silloin mulla oli tämä mittari päällä, ja me saunottiin ihan raivolla ja käytiin avannossa. Eli se on semmoinen stressitila, joka vapauttaa glukoosia verenkiertoon, ja sen takia, että hei, nyt pitää olla äkkiä glukoosia verenkiertossa. Se oli itse asiassa suurin tulos, mitä mä sain, se oli jotain 8. Mä en millään syömisellä saanut. Hyvä, kun sai edes yli 6. Eli kun se elimistö on jo adaptoitunut siihen hyvin, ja se verensokerisäätely toimii hyvin, ja ruokavalio on suhteellisen vähän hiilihydraatti, niin silloin myöskään näitä insuliinipiikkejä ja glukoosipiikkejä ei tule. Ja pitkäaikassokeri arvioitu oli 4,6, eli siellä ihanteellisella tasolla. Yksi sellainen asia, mikä vaikuttaa siihen, että nostaako joku ruoka-aine verensokeriin merkittävästi, on suoliston bakteerikanta. Eli tietyt bakteerit suolistossa voi nostaa tiettyjen ruoka-aineiden kohdalla nopeammin verensokeria kuin toiset. Eli se jengi, joka elää sun suolistossa, se vaikuttaa sun. Ja näitä asioita sä et näe geenitestillä, etkä voi vaan arvailla pelkästään lukemalla, miten eri ruoka-aineet vaikuttaa verensokeriin, vaan sun pitää se mitata jonkun kohdalla, niin kuin vehnätuotteet nostaa nopeammin kuin toisilla, tai riisi voi nostaa nopeammin kuin toisilla sitä verensokeria, tai peruna voi nostaa nopeammin kuin toisilla, se riippuu osittain niin kuin samaan aikaan nautittujen kuitujen määrästä, mutta jos sä syöt pelkästään niitä ruoka-aineita, niin suoliston bakteerikanta vaikuttaa siihen. Joo, just näin. Eli, ja siis, jos miettii, millä saadaan nopeiten vaikutettua tuohon suoliston bakteerikantaan sille, että se menee suotuisaan suuntaan, jotta sitä rasvaa esimerkiksi käytetään tehokkaasti energiaksi, on pätkäpaasto. Se on ylimääräisesti nopein tekijä, nopein tapa päästä semmoiseen tilanteeseen ja ylipäänsä paastot. Eli se, miten me syödään tai ei syödä, vaikuttaa siihen mikrobistoon hyvinkin nopeasti. Mä poimin yhden kysymyksen tähän, ennen kuin mennään meidän reseptiin, sydänystävälliseen reseptiin, niin täällä on, en ole kuullut itse asiassa aikaisemmin, tosi ehkä johtu siitä, että mä en käytä juurikaan sosiaalista mediaa, mutta täällä on, että puhuitte rasvakahvista, ettei muuta syömistä samalla kuin rasva. Joo.
Mitä mieltä olette munalatesta, johon tulee 2 kananmunaa, 30 grammaa rasvaa ja kahvia? En ole kokeillut itse asiassa koskaan. Voi olla ihan siis toimivakin juttu, varsinkin jos et sä rupea syömään sen kanssa mitään muuta, etkä varsinkaan hiilihydraatti- tai sokeripohjasta, niin en mä näe tuossa sinänsä mitään ongelmaa. Toki verran, toki esimerkiksi niin kuin heraproteiini ja tällainen voi nostaa verensokeri. Joo, mutta tuossa ei ollut hera, eli tuossa oli 2 kananmunaa, 30 grammaa rasvaa kahvia. Mut joo. Sun tieto, miten kananmunan proteiini, että vaikuttaako se hiilihydraatti- tai verensokeriin? No proteiini ylipäänsä, mä voin täältä näyttää tämän slaidin ennen kuin mennään meidän reseptiin, eli täällä on nämä makroravinteiden, voi vaihtaa, niin makroravinteiden vaikutus insuliinieritykseen, eli proteiini aina itsessään vaikuttaa hieman siihen. Rasvalla on hyvin pieni, jos ollenkaan vaikutusta insuliiniin, ja sitten hiilihydraateilta se on nopea ja korkea. Eli teoreettisesti saattaa tulla pientä insuliinivaikutusta, mutta se, mä näkisin, että se on sen verran pieni, että se ei ehkä tuossa yhteydessä ole mitenkään merkittävä. Niin munalatte. ihan kommentoin tuonne chattiin tuosta MCT-öljystä, eli niin kuin tuosta meidän kirjastakin selviää, niin kookosöljyssä on yhdisteitä, jotka vaikuttaa epäsuotuisasti LDL-kolesteroliin, mutta MCT-öljy on poikkeus, koska se käytännössä on suoraa polttoainetta meidän mitokondrioille. Joo. Se menee käytännössä niin kuin lyhyemmän reitin kautta. Se menee poltsuoleen siitä maksaan ja suoraan käynnistää ikään kuin, tai nopeuttaa tähän ketoositilaan siirtymistä. Ennäköisesti virtahelti käyttää MCT-öljyä. Sitten tehdään tosi nopeasti ketoaine, että se menee suoraan porttilaskimoon ja sitä kautta sitten verenkiertoon käytettäväksi. Eli se skippaa noin 30 biokemiallista vaihetta siinä. Eli se on hyvin nopea ja sitten vähän siitä MCT-tyypistä riippuen joko liaksiin maksaan tai sitten enemmän aivoille. Toki, että kookosöljy, niin sekin on yksilöllistä, että nostaako se kolesterolitaso, ja sitten just kysymys, onko se haitallinen muutos vai ei. Niin mittaamatta LDL-partikkelimäärää, niin me ei sitä voida tietää. Mutta niin. Tuossa on kysymys, että onko ODA-kolesteroli korkeana aina hyvä juttu? Ei välttämättä ole, ja jos se on tosi korkea, niin siihen yleensä liittyy geneettinen muutos. Mä voin kaivaa täältä, katsotaan täältä HDL. Tää on niin paljon tätä matskua, että joo, eli tässä on, voi lukea suoraan täältä oppaasta, kun tää on tässä muotoiltu näin, niin korkea HDL-kolesterolitaso ei aina automaattisesti tarkoita pienempää sydänverisuonisairausriskiä, vaan siihen vaikuttaa myös tosiaan perimä, eli LIPG-geeni, eli the endothelial lipase gene, yksi variantti, niin on havaittu, että sillä on korkea HDL-kolesterolitaso, mutta sillä heillä ei kuitenkaan ole alentunutta riskiä sydäntapahtumille. Ja siellä saattaa olla, esimerkiksi 10% on joku mutaatio APOA1, ABCA1 tai LCAT-geeneissä, ja ei ole mitään selkeää näyttöä näissä mutaatioissa, että geneettisestä syystä matala, tässä puhutaan taas matalasta, lisäisi sydänverisuonisairausriskiä. Se ei aina ole tosiaan yksilöllistä, eli geneettisyystä saattaa olla korkea, tai sitten se saattaa olla myös matala. Eli sen takia pelkkä yksi markkeri tai muuttuja ei ole be all and all, eli meidän pitää katsoa tätä asiaa tosi laajasti. Me ollaan aika paljon käyty tässä läpi. Onko sulla ollut mielessä jotain, mitä vielä pitäisi käsitellä? No mä haluan jakaa tämän reseptin. eli käytännössä mä voin kertoa kuulijoille, niin Olli on siis henkilö, joka harvoin syö lounasta, mutta se ostaa lounasaikaan yleensä salaatin. Se syö sen vasta työpäivän jälkeen ja kerro ihmeessä Olli, mitä sun salaatissa on. No joo. Tänään mä esimerkiksi nyt tämän jälkeen mä ajattelin syödä esimerkiksi sydänystävällisen lohisalaatin, joka meillä on tässä reseptissä, ja tää on ihan mun reseptivihkosta. Mä tykkään loimulohesta, koska se on kypsennetty tulella. Siinä tulee jotenkin semmoinen orgaanisempi fiilis, ja mä tykkään sitä mausta, mutta
lohessa ylipäänsä on runsaasti pitkäketjuisia omega-3-rasvahappoja, jotka on sydänterveydelle hyödyllisiä, kolesterolitasolle, triglyceridejä ja niin poispäin. Sitten tässä on rasvan lähteitä, jos näyttää vielä sitä, vielä taas sitä. Esimerkiksi avokaado, paljon kertatyydyttyneitä rasvahappoja, runsaasti E-vitamiinia, ehkä se hapetustressiltä, ja kertatyydyttymättömät rasvahapot, me tiedetään, että se on erityisesti sydänterveyden hyödyllistä hiiliselle tulehdustasolle, hapetustressille ja niin poispäin. Tummavihreät lehtivihannekset, äärimmäisen terveellisiä ja hyödyllisiä, paljon muun muassa folaattia, ja nämä aina käytännössä yhdistetty hyvään terveelliseen ruokavalioon. Kalamata oliiveja, oliivit loistava rasvahappojen lähde, mustikat, paljon antioksidantteja, antosyaania, hyvä sekä aivoille että muun muassa silmille, laskee hapetustressiä. Hampusiemenet, siellä on vähän erityyppisiä hyviä rasvahappoja, muun muassa alfa-linoleihappoa, vähän GLAta. Ja tietysti neitsyt oliiviöljy, ja itse asiassa jos miettii välimerellistä ruokavalioa, niin neitsyt oliiviöljy, kylmäpuristettu neitsyt oliiviöljy on todennäköisesti se kaikista ratkaisevin tekijä, miksi välimerellinen ruokavalio on niin hyödyllinen. Sitten vähän, jos haluaa vielä aktivoida ruoansulatusta, tasapainottaa verensokeria, on omenaviinietikka. Paljon hyviä muutoksia tai vaikutuksia, ja mä tykkään mausteista, toki oman maun mukaan, mutta aina vähän mustapippuria, hyvälaatuista suolaa, ja tilli äärimmäisen hyvä esimerkiksi lohelle, sitten mä tykkään myös persiljasta, ja rosmarin on aika kivan pikantti, ja siinä on ohje, miten tämä tehdään, niin ai, taisi tulla tuota vesikielelle tässä. Kyllä. joo, mä jaan oman yhden reseptiin, ja se on käytännössä tumma suklaa, mitä mä koko ajan tässä syön. Sä oot mustannut sitä koko webinaari. Hetkellä, mutta näistä laitteista niin unohtui mainita siis, niin yksi asia, mitä kannattaa mun mielestä seurata pitkäaikaisesti, on leposyke. Ja tämä toki liittyy siihen, että jos sä treenaat esimerkiksi säännöllisesti, niin sun leposyke tuppaa laskee. Urheilijoilla on usein jopa poikkeuksellisen matala leposyke. Niin toi on niin yksi tärkeä mittari, mitä tulee sydänterveyteen. Toki verenpaine on toinen, mitä kannattaa seurata. Mutta tämä Biostrap, mistä Olli voi näyttää tuolta kaupasta kuvankin, niin käytännössä niin tässä on tosi hyviä biometrisiä analyysejä, mitkä liittyy sydänterveyteen. Eli tässä on sellainen, tämä on siis aktiivisuusranneke, jossa on tosi hyvä niin kuin unen mittaustoiminta, mutta erityisesti niin kuin sydämen toimintaan liittyvä mittaus. Niin, toi on kiinnostava toi niiden tämmöinen niin kuin raportti, minkä ne tuottaa tuosta sun sydänterveydestä. Ja sillä voi seurata sitä leposykettä yön aikana, sillä voi seurata sykevälivaihtelua, mutta se mittaa myös valtimoiden tai verisuonten joustavuutta, joka on toinen tällainen niin kuin sydänverisuonitautien tämmöinen niin kuin riskitekijä. Ja katso, jos mä löydän se PDF-raportin vielä, minkä toi tuottaa nopeasti tästä mun puhelimesta. Joo, tuossa on pulssiraportti. Mä näytän nyt tästä kuvaa. Niin tää on niin kuin minkä tää tekee. Mä en tiedä, näkyykö tästä nyt ihan hirveän hyvin sitä, mutta okay, tuossa on vähän tuota pulssikäyrää. Ja sitten tässä näkyy niin kuin sykevälivaihteluanalyysejä. Täällä on tämä arterial elasticity, eli tämä niin kuin verisuonten joustavuus. Eli tuo on mitattu, onko toi se 5 minuutin mittaus vaikka kesken päivää? 10 minuutin, okei, että se on vielä, se on vielä kattavampi, joo. Joo, eli tämä pystyy vähän vertaamaan sun ikäiseen henkilöön, että missä kunnossa sun verenkiertoelimistö mahdollisesti on, plus se antaa aika hyvän niin kuin raportin noista arvoista. Mä voin tästä CrossFit! Joo, tästä näyttää, niin tästä näkyy vaikka se yön aikainen syke. Tässä kohtaa muuten nautittu ensin kiiristi alkoholia ennen nukkumaan menoa, niin tuossa näkyy, kuinka se on sitten hetkellä, joo, piikkaa, sitten se rupeaa vasta laskemaan. Laskemaan ja
Joo, mutta käytännössä niin kannattaa tsekata Biostrap, erittäin kiinnostava laite just tästä näkökulmasta. Mä en tiedä mitään muuta aktiivisranneketta, joka antaa näin tarkkoja käyriä sykkeestä. Kyllä. Ollaanko verrattu Biostrappia ja Whoopia? Meillä ei ollut Whoopia testikäytössä, niin en osaa kommentoida tuohon kysymykseen. Se on ollut tosi, tämä Whoop on ollut myös tosi hypetetty näissä hyvinvointipiireissä, mutta jos sä vertaat Biostrapin ominaisuuksia, Whoopia, Ouraa ja näitä, niin Biostrapissa on eniten erilaisia markkereita ja ominaisuuksia, mitä se mittaa. Ja siinä on tosi hyvä se niin kuin data-analytiikka, että jos tykkää datasta, niin siitä saa kivoja käyriä ulos. Joo. Mä luulen, että me ollaan nyt aika hyvissä. Mä itse asiassa kommentoin tuonne chattiinkin vielä tuosta. Mä vähän katsoin nopeasti Heraa. Ja siis Hera voi nostaa sun, niin kuin se on tämmöinen niin sanottu insulinerginen, eli se nostaa insuliinitasoja. Ja se voi nostaa sitten jopa voimakkaammin kuin leipä, valkoinen leipä. Joo. Eli tämä voi olla yksi syy, miksi kehonrakentajilla, jotka sinänsä niin kuin tankkaa tosi paljon, vaikka vetää jotain proteiinisheikkejä, niin minkä takia niillä saattaa olla insuliiniresistenssi. Se eli voi olla. Kyllä. Ei ole hyvä. Se on itse asiassa, sen takia sitä Heraa käytetään treenin jälkeen just se, koska me halutaan, että se insuliini on koholla, jotta ne ravinteet menee sinne harjoitettuun kudokseen, jotta se niin kuin palautuminen ja anabolinen tila käynnistyy. Mutta itse kyllä huomasin, mä lopetin jo useampi vuosi sitten käyttämästä Heraa palautumisjuomassa tai hiilareita, koska se verensokeripiikki oli niin järjetön, ja sitten se verensokerin lasku, eli se hypoglykemia, mikä sitten seurasi, oli kans ihan naurettava, niin mä en nähnyt silleen tarvetta siihen. Eli kannattaa olla myös tarkkana Heran kanssa, että se insuliinigeenisyys tosiaan on todella iso, mutta se on ihan tarkoituksellisesta syystä, että jos haluaa vaan aminohappoja tai sanotaanko, että proteiinia, jolla ei ole käytännössä insuliinivaikutusta, niin välttämättömät aminohapat EAA niin toimii hyvin. Kahviin suosittelen heraproteiinin sijaan. Kollageen. Kyllä. Täällä on myös vähän sitä. Joo. tsekatkaa tämä meidän uusi kolesteroliopas ja toki niin kuin se biohackerin keto-opas, niin otetaanko vielä ruudulle? Siinähän se on, niin biohack.to kautta kolesteroliopas. Sieltä saa hankittua tämän oppaan. Samalla kannatatte toimintaamme, jos tämä on ollut hyödyllistä settiä, niin hankkikaa PDF. Jos ei muuta, niin siinä on kättä pidempää sitten, kun jonkun tutun kanssa keskustelee omista kolesteroliarvoista ja joku sanoo sulle, että onko se kananmuna nyt sitten hyvä juttu ja onkohan se rasvakahvi nyt sitten hyvä juttu ja onkohan toi ketoosi nyt järkevää, niin tuolta voi nopeasti tsekata faktoja. Ja myöskin labrojen analyysiin, että jos saa labrasta omat tulokset, niin tuolta löytyy ne niin kuin tietyt optimiviitearvot ja perustelut siihen. Ja sitten jos haluaa erittäin helpoksi tehdä sen, niin ladatkaa HealthDX-sovellus health-dx.com. Sieltä löytyy linkit Android-puhelimille ja iPhone-puhelimille. Ja jos haluat tehdä asian todella helpoksi, ja vähän niin kuin Olli tai minä olisi sun arvoja kommentoinut, niin kannattaa tietysti ilman muuta tehdä tämä TerveDX-testi, jossa ne saa automaattisesti sitten siihen kännykkäsovellukseen, ja siellä olisi tarkemmat yksilölliset analyysit ja suositukset, ja siihen päälle vaikka sitten vielä Olli hyvinvointitarkastus, niin voidaan katsoa sitten samalla Oura-datat ja Biostrap-datat ja geenidatat ja labra-arvot ja käydä keskustelua siitä, että miten sitä hyvinvointia voisikaan lisätä elintapamuutoksilla, mutta kyllä mä uskon, että tämän ohjelman kuuntelijat on keskimäärin aika fiksua porukkaa, että on aika perehtyneitä, niin ei siinä ole mistään muusta kysymys kuin, että vie käytäntöön niitä oppimiaan asioita, eli lähtee kokeilemaan, jos se kokeilu oikeasti ketoosii pari viikkoa pidempään, niin kokeile nyt vaikka kuukauden ja katso, mitä tapahtuu. Mittaa ennen, mittaa jälkeen. Ja kolesteroloppaasta, niin jaa linkkiä ihmeessä kaverillesi biohacktu kautta kolesteroliopas, niin saa myös vähän syvennettyä tietoa aiheesta. Mun puolesta kaikille
tosi hyvää loppuvuotta ja hyvää uutta vuotta 2021 ja pysykää terveenä ja myös pitäkää huolta sydänterveydestä. Se on erittäin tärkeää tässä ajassa, koska nyt ympäristössämme kiertävät virukset, muun muassa yksi nimeltä mainitsematon, niin ei ole pelkästään hengitystieelimistöön vaikuttava sairaus, vaan vaikuttaa myös verenkiertoelimistöön. Ja käytännössä, jos mitään riskitekijöitä haluaa minimoida, niin kokonaisvaltainen terveyshyvinvointi on oleellista. Siinä matalasteisen tulehduksen vähentäminen ja kolesteroarvojen korjaaminen, verensokeriarvojen korjaaminen, ettei ole mitään viitettäkään sitten metabolista oireyhtymistä ja näin poispäin. Niin siinä on aika hyvä setti. Tukee myös sit sitä immuniteettia siellä taustalla hyvin vahvasti. Kiitos kaikille ja Hannelelle kanssa terkkuja. Onko opas vai e-kirjana? Joo, tällä hetkellä on e-kirjana. Jos tässä tehdään painotuote joskus, niin pitää varmaan vähän laajentaa sitä vielä, mutta e-kirja tosiaan tällä erään. Joo. Kiitos paljon kuulijoille ja voikaa hyvin. Kiitos. Moi moi.